Tervetuloa tänne Käpylänen Velodromille seuraamaan jenkkifutiskauden päätöstä, eli Suomi-Ruotsi maaottelua. Ja ennen kuin ryhdytään sitten puhumaan tästä tämänpäiväistä ottelusta, niin puhutaan hieman laajemmalti asioista. Eli ensimmäisenä haastattelussa Suomen amerikkalaisen jalkapallon liiton puheenjohtaja Roope Noronen. 25 vuotta jenkkifutista täynnä Suomessa. Miten laji mielestäsi tällä hetkellä maassamme voi? Laji voi 25 vuoden jälkeen ihan mukavasti, että 25 vuoden aikana laji on ehtinyt vakiinnuttamaan oman paikkansa suomalaisessa urheilussa ja tällä hetkellä niin vuosituhannen vaihteesta liikkeelle lähtenyt kasvu niin jatkuu ja joukkueen määrät, pelaajamäärät lisääntyy jatkuvasti, että ei oikein huonoja asioita tällä hetkellä sun juurikaan löydy. Amerikkalainen jalkapallo on yksi menestyneimpiä suomalaisia palloilulajeja. 5 Euroopan mestaruutta on plakkarissa ensi vuonna seuraavat EM-kisat. Minkälaisen mielin puheenjohtaja näitä kisoja kohti katsoo? No, tiukkaa tulee olemaan. Kansainvälinen kilpailu koventuu koko ajan ja uusia maita tulee mukaan. Tällä hetkellä maailmanliitossa on lähemmäs 40 jäsenmaata. Ja Ruotsi tulee olemaan vastassa ensi vuoden semifinaaleissa ja siinä mielessä tässä on tärkeä paikka, että vähintään mitali seuraavistakin kisoista pitää saada. Jos katsotaan tuonne Atlantin toiselle puolelle, niin siellä on myöskin aikamoista suomalaismenestystä nähty, Michael Kuorsia ja Seppo Evaraja. Kyllä, molemmat on päässyt pelaamaan nyt tänä vuonna hienosti, että Evaraja Seppo on aloittanut kaikki ottelut Nebraska yliopistossa ja Michael Kuorsia, joka on tänä vuonna pelaa viimeistä vuotta Kolumbia yliopistossa, niin on herättänyt aika paljon NFL pelaaja-agenttien kiinnostusta ja siinä mielessä niin saattaa olla, että herrat pääsee pelaamaan vielä niin sanotusti sunnuntaisin eli ammattilaissarjaa. Kiitoksia Roope Noronen ja seuraavaksi sitten kommentaattorimme Kari Ketonen jututtaa joukkueiden päävalmentajia. Kiitos. Olen saanut tähän haastattelun molempien joukkueiden valmentajat B.D. Kennedy, joka toimii Ruotsin joukkueen hyökkäyksen koordinaattorina ja toisella puolella Tuomas Heikkinen, joka on Suomen joukkueen päävalmentaja. Coach Kennedy, you have already played 3 games this summer with the Swedish national team. You played against Denmark, France and Holland and you beat them all. What are your expectations about today and Finland? Well, I think today is a special game because it's Sverige and Finland. We're excited about it. I think Finland is probably one of the toughest teams in the Nordic area. I know from experience with the junior national team and the senior national team that this will be a very physical, well-played football game today. And Sweden will be hosting the European Championships next summer in Malmo, and you're going to face Finland again in semi-final there. So this kind of like preparing for that too. Yeah, it is, definitely. I know I heard somebody use the term friendly game for this one, and I think anytime Sweden and Finland get together, there's friendly before and friendly after, but during the game, this will be real important to whoever can win today. It's definitely going to have a mental advantage for the championships this summer. Thank you, coach. Thank you. Tuomas Heikkinen, Ruotsin joukkue, niin kuin tuossa haastattelussa kysyinkin, on valmistautunut pelaamalla 3 harjoitusottelua ja leireillyt aika paljon. Miten Suomen joukkue on valmistautunut tähän otteluun? No, me leireiltiin viime viikonloppuun, eli otettiin tämä ryhmä kasaan nyt tuossa, jota koottiin näitä pelaajia viimeiset viikot ja oltiin viikko sitten tuolla Pajulahdessa just kokonainen viikonloppu harjoittelemassa, eli aika paljon vähemmän kuin Ruotsin maajoukkue siinä mielessä. Teidän joukkueessanne on, tai Suomen joukkueessa on 7 ensikertalaista, mutta kokemusta kuitenkin löytyy varsinkin linjapelaajissa. Miten uskot, miten nämä uudet pelaajat ovat sopeutuneet joukkueeseen? No kyllä tähän asti on näyttänyt ihan hyvältä, että nyt tämä matsi kertoo siitä sitten, että miten nämä pojat pystyvät tähän kansainväliseen vauhtiin sopeutumaan. Että nämä ottelut on huomattavasti nopeampia, kun täällä on molempien maiden parhaimmista. Nämä on nopeampia kuin liigaottelut ja näissä on sitten tietysti ehkä pientä ylimääräistä jännitystäkin jollain kaverilla havaittavissa, että se nyt kohta nähdään, että miten nämä ensikertaiset pärjää. Suomen valmentajista Kim Wikström, hän toimii Ruotsissa Tyyräsössä valmentajana, tai on toiminut jo 2 vuonna. Hän on ilmeisesti pystynyt vähän vakoilemaan Ruotsin joukkueen pelaajia siellä ollessaan. Kyllä joo, Kimin kautta mä oon saanut aika hyvin tietoa näistä pelaajista, mutta sitten taas toisaalta mä oletan kyllä, että Ruotsin maajoukkueen pelisysteemi on sekoitus niitä Ruotsin parhaiden elementtien talenttinipusta, mitä siellä on. Että sikäli ei varmaan yhden joukkueen katsomisella, esimerkiksi Ruotsin liigasta, niin ei välttämättä olisi päässyt jyvälle siitä, mitä he nyt tänään aikovat tehdä. Molemmissa maajoukkueissa on 2 seuraa, josta pelaajia on lähes puoli joukkuetta. Suomen puolella lähinnä se on Roosters ja Ruotsissa se on taas Tukholman Mean Machine ja Karstad. Miten vaikuttaa tämä
tuohon pelien kutsumiseen esimerkiksi hyökkäyksen puolella? No, meillähän se vaikuttaa ihan selkeästi, että me nyt ollaan Petruksen kanssa tässä operoitu tämä kesä ja juostaan periaatteessa vähän karsittuna juostaan meidän hyökkäyssysteemiä ja melko lailla ehkä meidän puolustustakin noin niin kuin systeemeinä, mutta että mehän ollaan tietenkin otettu tässä paljon parhaimmista pelaajista niin kuin kerätty tähän mukaan tähän, eli toivon mukaan me nähdään tänään semmoinen ikään kuin vahvistettu versio siitä, mitä pystytään Ruotsin kanssa pelaamaan. Ja ilmeisesti, niin kuin sanoitkin tuosta Ruotsin hyökkäyksestä, niin siellä on nämä parhaat osat näistä parhaista joukkueista, mutta ilmeisesti tuo Opson hyökkäys, mitä Ruotsi ainakin viime vuonna aloitti, mutta hyvin nopeasti, kun te pysäytitte sen aivan täysin, niin heti lähti romukoppaan. Miten luulet tänä vuonna? Nähdäänkö Opsonia tänä vuonna? No, viime vuonna me keskityttiin puolustuksen puolella pelkästään sen Opsonin pysäyttämiseen ja kaikki muu sitten, mitä sen päälle tuli, niin oli sitten ekstraa siihen otteluun. Mä luulen, että Ruotsin hyökkäyksen painopisteet on vähän muuttunut viime vuodesta. Mä luulen, että he on monipuolisempia ja moniulotteisempia. Ja sitten taas toisaalta mä luulen, että kyllä tämä meidän tämänpäiväinen puolustus ehkä noin niin kuin rakenteellisesti sopii paremmin heille nyt siihen Opsonin juoksemiseen kuin meidän viime vuoden puolustuksen systeemi. Että se on hauska nähdä, että löytyykö nämä asiat tuolta ja miten ne sitten vaikuttaa tämän ottelun kulkuun. Kyllä. Kiitoksia. Tsemppiä peliin. Kiitos. Ruotsin joukkue on siis jo kentälle saapunut ja sitten Suomen joukkueen hyökkäys täällä Velodromin yleisölle esitellään. Kari, jos katsotaan näiden joukkueiden välistä historiaa, niin sitä kelpaa suomalaisten tutkailla. Suomi ja Ruotsi ovat jenkkifutiksessa kohdanneet 11 kertaa ensimmäisen kerran vuonna 1992 ja Suomi on voittanut näistä otteluista peräti 10. Kyllä, tosiaan ainoastaan yhden kerran ja se oli tapahtunut jo vuonna 1993 Tukholmassa. Ruotsi onnistui voittamaan Suomen 22-20. Se mikä on, kun näitä tilastoja katsotaan, niin huomionarvoista tai minun huomioon ainakin kiinnittyy on myös se, että kun tässä, näissä otteluissa teet 4 maalia, niin voitat. Mutta se taas johtuu osaltaan siitä, että yleensä näissä maajoukkueen ympäröissä niin hyökkäysten yhteen pelaaminen niin se on erittäin vaikeaa, koska pelaajia tulee useista seurajoukkueista, niin saada ne asiat kohdalleen. Ja se nähtiin myöskin viime vuonna tällä Velodromilla. Suomi voitti tuon ottelun 27, mutta aika takkuista etenkin hyökkäyspuolella tuntui olevan. Joukkueet ovat kohdanneet EM-kisoissa kaiken kaikkiaan 3 kertaa näistä vuonna 1997 finaalissa ja ensi vuonna sitten Suomi ja Ruotsi pelaavat EM-kisojen välierässä vastakkain paikasta finaaliin. Ja Suomi on, kuten tuossa jo tuli esillekin, 5-kertainen jenkkifutiksen Euroopan mestaruus. Ja edellisestä Euroopan mestaruudesta on kulunut 4 vuotta, eli se tuli vuonna 2000. Ja vuonna 2001 Suomi oli sitten hopealla, kun tappio tuli Saksalle loppuottelussa. Siinä Suomen puolustuskokoonpanoa, kun hyökkäys otetaan sitten kentälle. Suomen hyökkäyksestä pelirakentaja Petrus Penkki ilman muuta avainhahmo. Kyllä, uskoisin näin. Petrus on näissä maajoukkueen ympäröissä. Hän on mielestäni esiintynyt erittäin hyvin edukseen. Ja esimerkiksi viime vuoden ottelua Ruotsin puolelta, niin mielestäni yksi avaintekijä Ruotsin hyökkäyksellä oli se, että siellä ei ollut selkeää aloittavaa pelirakentajaa. Ja Petrus Penkkiä voi varmasti tituleerata yhdeksi kaikkien näköjen parhaaksi eurooppalaiseksi pelirakentajaksi. Hän on 4-kertainen Euroopan mestari, 4-kertainen Suomen mestari ja on todella komean uran tehnyt. Kyllä. Ja Penkihän on myöskin ulkomaan kentillä käynyt pyörähtämässä, pelasi Berlin Adlerissa Saksan kovatasoisessa liigassa kauden 2003. Ja täksi kaudeksi palasi sitten Helsinkiin ja Roostersiin ja johdatti Roostersin Suomen mestariksi tuossa noin kuukausi sitten siinä mielessä kuvissa. Suomen pelirakentaja Petrus Penkki numerolla 7. Ja tuosta Petruksen Saksan vierailusta vielä tosiaan Saksassakin, niin siellä on kotimaisiakin pelirakentajia, mutta yleensä jos sieltä hankitaan amerikoista pelaajia, niin se on pelirakentaja, että Petruksen. Thank you.
Ja tämän jälkeen maamme laulu, ladies and gentlemen, National Anthem of Team Finland. Petrus Penkki, pelirakentaja, numero 7, hyökkäysorkestin johtaja. Näin siis Petrus Penkki tuossa ennen ottelua, kun täällä velodromilla alkuseremoniat alkavat olla hoidettuna. Ja hetken kuluttua käynnistyy Suomen ja Ruotsin 12 kohtaaminen jenkkifutiskentällä. Viime vuonna tosiaankin Suomi oli parempi lukemin 27. Tulevat kohtaamaan tuossa tärkeässä maailman isoissa kuussa Malmössä. Ja hän siinä sitten terveisiä lähettävä järkeälle oli Ruotsin puolustuksen tähti, tukimies Karl-Johan Björk, Ruotsin superserienin parhaaksi pelaajaksi. Valittu 181 senttinen 105-kiloinen Stockholm Mean Machinesin pelaaja. Ja Ruotsi on aika lailla parhaalla mahdollisella joukkueella liikenteessä, ainoastaan kaksi varsin kirkasta tähtiä tosin joukkueesta kyllä puuttuu, eli NFL E-liigassa, tuossa NFL Farmiliigassa 3 kautta pelannut hyökkäyksen linjamies Mikael Jonsson on loukkaantumisen takia tänään sivussa, kuten on myöskin NFL:kin harjoitusotteluita pelannut potkaisija Ula Kimrin. Kumpikaan tästä kaksikosta ei siis täällä Helsingissä mukana ole, mutta muuten kaikki Ruotsin superserienin tähdet ovat keltaisessa paidassa, kun katsotaan Suomen hyökkäyksen kokoonpano. Seuraavaksi aloittava kokoonpano, Petrus Penkki, sitten Roostersin mies Marko Vartiainen siinä toinen keskushyökkäjä. Ehkä pieni yllätysnimi, Jyväskylän Jaguarien Aku-Matti Leskinen toisena keskushyökkäjänä. Kyllä, Aku-Matti pelaa lähinnä jota fullbackin paikkaa, jota blokkaavan keskushyökkäjän paikkaa tänään, ainakin meille kerrottiin ennen peliä. Sitten sen jälkeen laitahyökkäjänä siinä Henri Myöhänen, Tuomas Kivisaari ja Ville Kurvinen. Ja tässä Ruotsin puolustusta. Ei vaan Ruotsin hyökkäystä siellä. Karl-Johan Haraldsson, joka valittiin Ruotsin liigan parhaaksi pelirakentajaksi. Karl-Johan Haraldsson ainakin tämän ottelun sitten aloittaa. Hänellä aika kovat tilastolukemat viime kaudelta. 19 heitettyä touchdownia, ainoastaan 4 syötön katkoa Stockholm Mean Machinesin paidassa. Ja Ruotsin mestarista on siis kyse. Mean Machines voitti jatkoajan jälkeen vasta Karlstad Crusadersin tuossa Ruotsin finaalissa. Ruotsillahan on rosterissa pelaajaluettelossa 5 laitahyökkääjää ja 3 keskushyökkääjää. Ja ainakin huhujen mukaan niin siellä tultaisiin nähdemään tämän yhden väkin 4 laitahyökkääjän hyökkäysvuodostelman valtaosan aikaa. Näin ottelu käynnistyy. Se käynnistyy suomalaiset hyvin, kuin sieltä Marko Rissanen polkee läpi ruotsalaispelaajien ja etenekin sinne. Pikki pitää omalle 40 jardin linjalle. Seinäjoen Crocodilesin veteraani laituri Marko Rissanen ottaa hyvin joukkueelle jardeja ja tuo Suomen hyökkäykselle hyvän kenttäosan, mistä sitten ottelu aloittaa. Kyllä, se on erittäin paljon helpompi lähteä tuosta omalta 37 jardin viivalta kuin tuolta jostain omalta 10 jardin viivalta. Marko Rissanen oli yksi Vaahteraliigan parhaita laitahyökkäjä ja myöskin yksi parhaita potkupalauttajia menneellä Vaahteraliigan kaudella, kun Suomen hyökkäys asettuu siellä jo asemiin.
Marko Vartiaiselle pallo annetaan saman tien ja hyvin. Vartiainen pomppaa sieltä ulos ja ottaa sivurajan tuntumasta. Puolalaiset lähes 20 jardia joukkueelle. Siinä Suomi käyttää tällaista punch-settiä, tiukkaa muodostelmaa, missä laitahyökkäjät ovat kolmen miehen ryhmässä tässä oikealla puolella. Ja sweepi sinne taakse, hyvät blokit edessä. Marko katsoo hyvin noita blokeja ja tuo pallo erittäin hyvin. Marko Vartiainen pelasi upean pelin Vaatramaliassa noin kuukausi sitten, varmisti Roostersille seuran historian 14 Suomen mestaruuden. Vartiainen 3 touchdownia ja peräti 235 juostua yardia tuossa Vaatraliigan finaalissa. Penkki antaa tällä kertaa sitten hieman eri tuloksen tuottavan juoksupeli siitä Marko Vartiaiselle. Vartiainen jää sinne noin 3 jardia aloituslinjan taakse. Mikä siinä vielä menee? Suomi näyttää tällaista kolmen laitahyökkäjän vielä yksi mies liikkeessä, tämmöistä hyvin heittopainotteista hyökkäysmuodostelmaa. Siitä tämmöinen draw, viivet peli, mutta jotain meni mönkiin siinä takakentällä. Siinä ei tosiaan pelirakentaja ja running backin ajatukset oikein sopineet yhteen. Siinä taklaamassa Ruotsin numero 91 Erik Håkansson, joka valittiin Ruotsin liigan parhaaksi puolustuksen linjanneeksi mennellä kaudella. Petrus Penkki perätti tällä kertaa heittoon, mutta joutuu sitten vaikeuksiin ja hänet säkitetään sinne aloituslinjan taakse. Siinä Ruotsilla erittäin vahva blitzi. Molemmat uloimmat tukimiehet blitzisevät sieltä. Tämä oli selvästi tämmöinen heittodowni. Eli odottavat heittopeliä ja laittavat kaikki yhden kortin varaan. Taakenttä pelasi miestä ja uloimmat tukimiehet tulivat sieltä hullun lailla. Ja Penkki siinä ensimmäisen tilanteen onnistuu välttämään, mutta loppujen lopuksi sitten nyt tuollaiset lähes 20 jardia Suomella matkaa ensimmäisiin yrityksiin ja kolmannesta downista tässä on kyse. Erittäin viisas ratkaisu sinältä Penkiltä, kun huomasi, että ei ole mitään mahdollisuutta saada heittoa onnistumaan, niin otti tuon säkin tuosta. Nyt Suomella kaksi keskushyökkääjää siellä kentällä. Jälleen heittopeli. Lyhyt sellainen Marko Vartiaiselle. Vartiainen siitä keskeltä. Välttää ensimmäiset taklaukset, mutta sitten saa aikamoisen niitin. Ja nuo jardit eivät riitä lähellekään vielä. Jää sellaiset 8-9 jardia edettävää Suomelle. Ja näyttää siltä, että sieltä lentopotku miehitystä otetaan kentälle. Tässä tämä tilanne nähdään vielä uudestaan. Petrus Penkki hämää heittoa sinne pitkälle, mutta sitten tuollainen lyhyt heitto Marko Vartiaiselle. Ja se on ihan suunniteltukin tuollaiseksi peliksi. Vartiainen pääsee siitä linjasta läpi, mutta ei sitten enää seuraavista ruotsalaisista. Vartiainen, Roosters numero 22, keskushyökkääjä. Paljon maaleja. Kari Hytösen lentopotku pomppii erittäin hyvin sinne kohti Ruotsin maaliviivaa ja tuo parempaa lentopotkua ei kyllä amerikkalaisen jalkapallossa voi suorittaa. Ei kylläkään, se oli erittäin kylmähermoisesti Hytöseltä, koska pallo putosi häneltä tuosta, kun hän sai tuon pitkän snapi itselleen. Hän malttoi silti, ei ollut mitään pahoja paineita, laittoi pallo ja sitten nuo pelaajat tuolla Ruotsin maalialueen lähellä malttoivat antaa pallon tosiaan pomppia tuonne jardin sisään. Jos pallo olisi mennyt maalialueelle, silloin Ruotsi olisi aloittanut hyökkäyksensä 20 jardin linjalta, mutta nyt lähdetään aika selkäseinään vasten vain noin puolen jardin päästä omasta maalialueesta. Ja jos nyt käy niin, että Suomen puolustus onnistuu ruotsalaisten pallon kantajan taklaamaan tuonne maalialueelle, niin se tietää Suomelle Ruotsi kahta pistettä. Ruotsi näyttää 4 laitahyökkäjän muodostelmaa, ainoastaan yhtä keskushyökkäjää tuolla takana. Ei varmaan sellainen tilanne, mistä he odottivat tai pidikin, jos he haluavat aloittaa ensimmäisen yrityksen. Näin heittopeli heti alkuun, lyhyt sellainen, sieltä löytyykin laita hyökkääjä ja ehkä hieman sitten lisää tilaa hengittää Ruotsin joukkueelle tuolla pelillä. Ihan tarkoituksella otetaan tuonne. Tuollainen laita hyökkääjä ja screeni, tavallaan samanlainen kuin joku sweepi peli, joita on varmat 3-4 jardia. Karl-Johan Haraldsson heittää sinne joukkuetoverilleen Christian Malmille. Malm oli Ruotsin kiinniotto tilaston kolmosnimi menneellä kaudella. Kaikkiaan 9 touchdownia hän teki Ruotsin superseriinissä. Nyt hieman enemmän tilaa Ruotsilla. Toinen yritys matkaa uusiin kuitenkin reilut 6 yardia. Karl-Johan Haraldsson, Stockholm Mean Machinesin pelirakentaja, antaa sinne sitten leveälle vasemmalle reunalle. Ja hyvin Suomen puolustus tuon siinä tilanteen. Arno Sjöblom, numero 45, tämän puolin ulompi tukimies. Erittäin hyvin luki peli ja pääsi tuosta blokin välistä livahtamaan ja tekemään taklauksen. Se on Ruotsin tähtikeskushyökkäjä Kim Talvi, joka siellä pallon kanssa on, mutta ei
etenee oikeastaan yhtään. Ja näin kolmas yritys ja 6 jardia vielä Ruotsilla edettävää. Ja erittäin tärkeä yritys tässä vaiheessa peliä jo. Ja tällä kertaa nyt sitten Haraldsson siellä hieman taajempana tuossa shotgun muodossa. Juoksupeli, Talbi saa pallon, mutta aivan se on puolustussa sinne maalialueelle Talbia taklattua, mutta vaikeasta paikasta Ruotsi joutuu sitten lentopotkun suorittamaan. Aika erikoinen ratkaisu kyllä tässä vaiheessa. 3-6 mentävää, mennään shotguniin ja annetaan siitä toen alta peli running backille. No, ratkaisuhan se oli sekin. Se on Lappeenrannan rajarittarien nuori Kalle da Silva, joka siellä Talbin taklaa aloituslinjan taakse. Ja sitten Ruotsi suorittaa lentopotkua. Potkaisijana numero 38, Jens Alnervik. Se on hyvä potkus, tulee puolen kenttään. Sieltä lähtee sitten Suomen palauttaja Ville Kurvinen, joka pomppaakin sieltä irti ensimmäistä taklaajasta, mutta sitten ei pääse sen pidemmälle karkuun. Kurvinen oli Quattroliigassa ylivoimaisesti sarjan paras lentopotkujen palauttaja ja vaarallisuutta mies siinä jo esittelee. Kyllä, nämä ovat erittäin tärkeä tilanne, tämmöiset erikoistilanteet, potkun palautukset muun muassa. Niissä hyvällä palautuksella niin saadaan isoja pelejä aikaan. Ja nyt loppujen lopuksi sitten tuon Suomen hyvän lentopotkun seurauksena nyt hyökkäys saa hyvän kenttäaseman. Enää 35 jardia on matkaa Ruotsin maalialueelle, kun Suomella ensimmäinen yritys 10 jardia edettävää. Ja tällä kertaa kentällä 2 keskushyökkääjää, Marko Vartiainen sekä Aku-Matti Leskinen, kun Petrus Penkki käynnistää pelin, pudottautuu heittoon. Mutta Ruotsi tuon syötön katkaisee siellä. Tavoitellaan Henri myöhäistä, mutta Ruotsin puolustus pelaa tilanteen hyvin. Numero 41, hän on Henrik Hegard. Katkaisee tuon syötön ja näin Suomen hyökkäysvuoro loppuu ennen kuin on oikeastaan kerran kunnolla alkaakaan. Siinä Suomi aloittaa heittopelin tuollaisella slant, tuollaisella viistekuviolla, varmalla kuviolla sinänsä sisään. Ja mielestäni tuossa ei ollut mitään vikaa, siinä vaan Ruotsin puolustuksen pelaaja pelasi erittäin hyvin ja tuli vaan väliin ja otti pallon väkisin itselleen. Siinä Suomen aloittava puolustus. Ja tuossa puolustuksen takakenttä etenkin varmasti, jos Ruotsi nyt heittopeleillä jatkaa. No ei jatkaa ainakaan nyt, kun juoksupeli kutsutaan ja juoksupelin Suomi pysäyttää hyvin, mutta etenkin Suomen puolustuksen takakenttä, ei välttämättä niinkään tuon aloituskokoonpanon osalta, mutta ylipäätänsä leveyttä puuttuu Suomen puolustuksen takakentästä enemmän kuin muilta osa-alueilta. Kyllä, ja siinäkin numero 9 Kalle Karppinen lukee erittäin hyvin tuon pelin. Tulee sieltä takamiehen tontiltaan hyvin juoksutukeen ja myöskin Kalle da Silva on jälleen taklauksessa mukana. Ja noin jaardin verran aloituslinjan takapuolelle tuo Richard Borin juoksu pysähtyy. Ruotsilla toinen yritys matkaa uusiin 11 jaardia. Haraldsson käynnistää pelin ja se on heittopeli tällä kertaa. Siellä on täysin vapaana ruotsalaiskeskushyökkääjä, joka ei aivan pääse uusiin yrityksiin saakka, mutta varsin lähelle kuitenkin. Joo, korjaus tuohon alkuun sanoi, että Ruotsi pelaa 4 laitahyökkää. Kyllä heillä itse asiassa on 2 keskushyökkääjää. Heillä on tämä kaveri, joka nyt sai pallon kiinni, oli tuossa laidassa. Ja tosiaan en tiedä, oliko peittovirhe vai merkkausvirhe, mutta hänet tämä matala alue tällä puolella jätettiin täysin vapaaksi. Christian Forsman, Karlstad Crusadersin keskushyökkääjä. Tuo Ruotsin vain noin parikymmenen sentin päähän uusista yrityksistä. Kolmas yritys nyt Ruotsilla. Ja ehkä hieman yllättävä pelivalinta, se on heitto, jolla kuitenkin taidetaan saada tuon pienen painimisen jälkeen nuo jardit täyteen. Kyllä, tuosta tuomarin spotista näyttää siltä, että siellä tulee uudet yritykset. Christian Forsman, Evan Oskar Dahlman tuon heiton kiinni ottaa. Haraldsson, terävä heitto sinne laidalle. Ja sieltä tulee Suomen numero 11 Rustersin Jarno Sainio taklaukseen, mutta Ruotsi saa kuitenkin jardit täyteen. Ensimmäinen yritys 10 jardia matkaa uusiin yrityksiin ja 58 jardia matkaa Suomen maalialueelle. Kaljuan Haraldsson valittiin
Ruotsin liigan parhaaksi pelirakentajaksi menellä kaudella, antaa tällä kertaa pallon sieltä sitten keskushyökkääjä Kim Talbille, mutta juoksupuolustus Suomella toimii kyllä todella hyvin. Tuollainen counter-tyyppinen peli, missä tuolta oikealta puolelta tuodaan vielä guardia tackle blokkaamaan tänne vasemmalle puolelle. Erittäin hyvin Suomen puolustus ei taivu taaksepäin yhtään ja tulee vastaan. Ja running back joutuu yrittää pomppaa ulos, niin silloin tämä peli on jo tuhoon tuomittu. Kim Talbi peräti 18 touchdownia Ruotsin sarjassa menneellä kaudella, mutta tänään ei tämä pienikokoinen Soldan keskushyökkääjä ei tosiaankaan ole ihmeitä esittänyt. Ruotsilla toinen yritysmatka uusiin, 12 jaardia, ja nyt sitten neljä laita hyökkääjää. Ruotsilla sisässä ainoastaan yksi keskushyökkääjä, näin Carl-Johan Haraldsson. Minimi siis sinne pelin rakentaja pudottautuu taaksepäin. Heitto jälleen siihen lyhyenä, ja sieltä saadaan loppujen lopuksi sitten mies revittyä yli sivurajan, ja näin peli katkeaa. Se on numero 84, Christian Malm. Minimi siis sinne laita hyökkääjä, joka pallon kiinni nappaa, mutta ei riitä uusiin yrityksiin tuokaan peli. Vahinko, että ei ole vähän laajempaa kuvakulmaa tässä pelissä. Näkisin vähän paremmin nuo heittokuviot, mutta siinä Malm tulee tuolta ulkoa. Tällainen ristiin kuvio ja jälleen jostain syystä unohtuu vapaaksi tuohon matalalle lyhyelle alueelle. Rooster sinne 7-kertainen Suomen mestari Kalle Karppinen sieltä sitten takamien tontiltaan tulee. Ja loppujen lopuksi ruotsalaispelaajan repii yli sivurajan. Jälleen neljä laita hyökkääjää Ruotsilla sisällä, mutta nyt nopea pelirakentaja juoksu, jolla runnataan nuo jaardit täyteen. Todennäköisesti tuomaan ensimmäisellä äänellä kutsu, eli linja menee alas valmiiksi alas jo. Ja sitten vaan pelirakentaja huutaa ensimmäisen komennon ja sillä mennään. Siinä oli kyllä vähän huojumista, varsinkin pelirakentajalla, mutta tuomarit eivät kuitenkaan tuosta paitsiota antaneet. Ja Suomenkaan puolustuksen linja ei ihan valmiina tuohon tilanteeseen. Ei oltu ihan hereillä nyt tuossa tilanteessa kyllä. Ruotsi etenee. Ensimmäinen yritys matkaa uusiin 10 jaardia ja matkaa Suomen maalialueelle 47 jaardia, kun ensimmäistä neljännestä tässä maaottelussa pelaamatta 4 minuutin verran. Jälleen heitetään. Haraldsson hakee nyt sitten siitä keskeltä pelaajaa, joka on Hampus Persson. Kuitenkin ehkä hieman liian tulinen on tuo heitto ja ei miehen hyppysissä pallo pysy ja näin. Pelikello pysähtyy ja Ruotsille toinen yritys. Tässä tuo tilanne vielä nähdään, mutta jälleen varsin vapaana tuossa lyhyessä kuviossa ruotsalaislaita hyökkääjä. No itse asiassa tällä kertaa siinä oli kyllä miehiä, varsin Arne Sjöblom, jolla oli erittäin hyvä mahdollisuus saada jopa tuosta syötön katko, mutta sen verran laita hyökkääjä sai käden väliin, ettei Arno ihan siihen palloon ehtinyt. Mutta selvästi Haraldsson nyt hakee näillä heittopeleillä tämmöisiä lyhyitä kuvioita, varsinkin tuohon tukimiesten alueelle. Ja Suomen takimat takamiehet pelaavat varsin syvällä, siellä lähdetuskin kuvassa näkyvät, ja nyt sitten Aaka Harakolle menee tuo heittopeli, ja seuraavaksi Ruotsilta sitten kolmas yritys, edelleenkin se 10 jaardia edettävää uusiin yrityksiin, ja matkaa Suomen maalialueelle 47 jaardia. Siinä Janne Lehtonen ja Kalle Karppinen erittäin hyvin kyllä pitivät. Jannella ilmeisesti oli siinä miespeitto, ja sitten Kalle vielä luki tilanteen, ja oli erittäin lähellä, ettei hän päässyt jopa ottamaan tuosta syötön katkon. Tärkeä yritys nyt Suomella. Nyt pitäisi Ruotsi pysäyttää, jotta Ruotsi ei pääse potkumaali etäisyydelle tällä hyökkäysvuorollaan. Edelleenkin aika heittopainotteisella muodostelmalla näyttäisi jatkava neljä laita hyökkääjää. Nopea lyhyt heitto jälleen ja nyt sitten siellä on baanaa. Ja aivan ei taida uusiin yrityksiin tuo singahdus riittää. Se oli sama peli, millä Ruotsi aloitti tämän ottelun tuolta tiukasti omalta 10 sentin viivalta. Silloin se oli vaan tuonne oikealle puolelle. Selvästi haetaan Christian Malmia, joka valittiin Ruotsin liigan parhaaksi laitahyökkääjäksi tällä kaudella. Ja tutulle mieleen on helppo heittää, eli Haraldsson ja Malm ovat myöskin seuratasolla joukkueet tovereita. Ja tuo akseli siis varsin hyvin pelasi myöskin Ruotsin liigassa menneellä kaudella. Joukkuehän voitti siis jatkoajalla Karlstad Crusadersin tuossa Ruotsin finaalissa. Nyt neljäs yritys ja riskillä Ruotsi pelaa. Neljäs yritys, yksi jaardi edettävää ja nyt Suomen puolustuksella tärkeä vääntö. Ja paitsi on sieltä linjamies taitaa pompata ja loppujen lopuksi sitten sieltä pomputtelee vielä maailmanpallo käsiinsä. Mutta ei onneksi pääse ihan maalialueelle saakka, ne taklataan siinä 12 jaardin linjalla. Nyt on mielenkiintoista kyllä nähdä, kummalle tuo paitsio tulee. Minun mielestä se oli Ruotsin hyökkäyksen paitsio. Koska minun mielestäni hyökkäjä voi liikkua
Jaa, oliko se mies Suomen puolustaja häntä vastapäätä? Silloin se olisi ollut, se menisi puolustuksen piikkiin. Kyllä, kyllä se näin oli. Eli vaikka siinä Ruotsin vasen gaadi liikkui taaksepäin selvästi, niin kun häntä vastassa oleva Suomen puolustuksen linjamies oli pallon päällä, niin se oli Suomen puolustuksen paitsio. Ja näin, pallo jää tuonne 12 jardinen päähän Suomen maalialueesta. Oskar Dahlman, Ruotsin laita hyökkääjä. Hyvä juoksu tuonne kiinnioton jälkeen ja tuo joukkueensa jo varsin lähelle Suomen maalialuetta. Edelleen jatketaan tällä neljän laitahyökkäjän systeemillä. Kolme laitahyökkäjää vasemmalla puolella ja ainoastaan yksi tuolla oikealla puolella. Ja Talvi sitten ainoana keskushyökkäjänä. Haraldsson perätyy heittoon. Laittaa korkean kaaren sinne kohti maalialuetta, mutta aika huomattavastikin liian korkean kaaren. Ja näin tuo heitto ei tuota tulosta. Heiton olisi pitänyt suuntautua enemmän tänne pelikentän kulmaan. Siellä virhe Haraldssonilta ehkä kanssa vähän vielä alkuhermoilua. Mutta huomaa kyllä viime vuoden ottelun verrattuna, niin Haraldsson varsin käsittääkseni hän on Tukholman Mean Machineissa aloittava pelirakentaja. Ruotsissahan aika paljon on käytetty näitä amerikkalaisia nimenomaan pelirakentajia, mutta Haraldsson on ainakin tällä kaudella käsittääkseni pelannut kaikki ottelut. Selvästi huomaa, että hän on saanut kokemusta kyllä. Johdat joukkueensa Ruotsin mestariksi. 12 jardia Suomen maalialueelle matkaa. Haraldsson käynnistää pelin ja tällä kertaa sitten juostaan vasemmalle. Se on Talvi, joka väistää siellä muutamakin suomalaisen taklauksen, mutta sitten hänet taklataan yli sivurajan. Se on Roostersin Efe Evaraje, vuoden 2003 Vaahteraliigan tulokkaaksi valittu tukimies, joka Kim Talvin taklaa yli sivurajan. Ja näin Ruotsille kolmas yritys matkaa Suomen maalialueelle reilut 9 jaardia. Tässä tämä tilanne vielä nähdään uudemman kerran. Sieltä Miikka Riihonheimo ainakin viuhahtaa vauhdilla ohi Talvista, mutta onneksi Efe Evaraja sitten on tilannetta paikkaamassa. Siinä on blokit kohdallaan ehkä yksi missattu taklaus tuossa ja helposti 4-5 jaardia sillä pelillä. Ruotsilla uusiin yrityksiin matkaa 5 jaardia ja maalialueelle siis vain 9. 0-0 lukemissa ollaan Jenkifutiksen Suomi-Ruotsi maaottelussa. Jälleen juoksupeli. Ja sitten tällainen suunnanmuuttopeli ja sieltä tullaan loppujen lopuksi vasempaan laitaan, mutta Suomen puolustus saa tukittua tuon reijan, mutta siellä jälleen sorrutaan ohi taklaamiseen. Kalle de Silva loppujen lopuksi sitten ruotsalaislaitahyökkääjän sieltä nurin kolaroin. Oskar Dahlman saa tuollaisen pienen kikkapelin päätteeksi pallon ja ottaa siitä muutaman jardin. Tosiaan tällainen reverse-suunnanvaihtopeli. Siellä on onneksi tämän puolen Suomen puolustus. Tukimiehet ja kulmapuolustajat pysyivät kotona ja eivät menneet tuohon hämäykseen. Valitettavaa vaan nämä taklausten missäämiset. Niin siinä Pertti Lautalalla on jo mies syleilyssä, mutta niin vaan sitä ruotsalaislaituri pääsee karkuun. Mutta joka tapauksessa Ruotsi joutuu tyytymään lentopotkuyritykseen. Tässä se onnistui näin. Ruotsi siirtyy 3-0 johtoon, kun Jens Allervikin potku uppoaa haarukkaan, mutta pahalta se näytti ja loppujen lopuksi Suomen puolustus sitten ryhdistäytyy ja touchdowniin asti ei Ruotsi edennä. Kyllä näin on aina parempi tietenkin, että Ruotsi sai vain 3 pistettä, mutta kyllä vähän pelottava hyvältä tuossa Ruotsin hyökkäys näytti paikka paikoin. Niin kuten tuossa jo Tuomas Heikkisen kanssa puhuit ennen ottelun alkua, niin siinä missä Suomen joukkueella on takana ainoastaan yksi viikonlopun mittainen leiri, niin Ruotsi on pelannut kesän aikana 3 ottelua, voittanut Ranskan, Tanskan sekä Hollannin ja myöskin leireilyt huomattavasti enemmän kuin Suomi. Ja tässä hyökkäyspelissä tämä rutiinin puute Suomella ehkä sitten näkyy. Kyllä varmasti, tosin Suomen maajoukkuessa on se, että hyökkäyksen pelikirja käsittääkseni aika paljon perustuu tuohon Roostersin hyökkäykseen ja paljon pelaajia hyökkäyksessä Roostersista. Se vähän helpottaa tähän sopeutumiseen. Suomen potkun palautuksella ei pitkälle pötkitä. Siellä on Brunsin Miikka Riihonheimo potkua palauttamassa, mutta ei pääse edes 20 jardin linjalle. Riihonheimo, joka pelasi loistavan finaaliottelun reilu vuosi sitten, kun Turun Trojans otti historiansa ensimmäisen Suomen mestaruuden. Tässä vielä tuo Riihonheimon palautus uudemman kerran. Korkeana tulee aloituspotku sieltä ja Riihonheimo sitten vauhtiin polkia, mutta Ruotsin pelaajat ovat todella nopeasti tilanteessa mukana. Mut siinä kyllä Suomen vets tuo linja tuossa edessä vähän säästeli. Ei siinä sovi katsella, kun mies menee ohi. Kyllä pitäisi kontaktia hakea enemmän.
Marko Vartiainen pallon kanssa taistelee sitä muutaman jaardin, mutta aika työn ja tuskan takana nuokin jaardit ovat. Mutta hyvä näin siltä, että päästään tuonne ja 7 tilanteeseen. Carl Bäckström spelar offense line. Dags att spela skit nu finnarna. Siinä Ruotsin vähän jykevämpää kalustoa. Carl Bäckström hyökkäyksen linjasta 197 senttiä, 145 kiloa. Petrus Penkki Suomen pelirakentajana peruttaa heittoon, ottaa sitten hieman tilaa sieltä reunastakin ja päätyy sitten juoksemaan itse, mutta menettää tuossa taklaustilanteessa pallon ja ruotsalaispelaaja on siihen pallon päälle ensimmäisenä ennättäjänä. Jo toinen pallon menetys Suomelle tässä ensimmäisellä neljänneksellä. Numero 92, Ruotsin liigan säkkikuningas Fredrik Wikberg nappaa pallon, kun Petrus Penkki lähtee juoksemaan ja siinä sitten pallo hyppysistä lipeää. Sinänsä hyvä ratkaisu ja hyvä peli Petrukselta, valitettavaa vaan tuo, että tuossa ruotsalainen pääsee sen verran sun palloa käsiksi, että se pallo irtoaa. Niin se on heittopeli, mutta sieltä ei vapaita laitahuekkeja löydy. Petrus Penkki joutuu ottamaan jalat alleen ja sieltä tulee sitten taklaus hieman pimeästä kulmasta ja Penkki ei kerkeä palloa suojaamaan. Nimenomaan näin. Nyt Ruotsilla kaksi keskushyökkääjää sisällä. Se on heittopeli, pieni juoksuhämäys, sitten pallo korkean sinne maalialueelle, mutta hyvin siellä pelaa tilanteen Rustessin Janne Lehtonen. Hän estää ruotsalaisten ensimmäisen touchdownin synnyn. P.D. Kennedy, jenkkivalmentaja, sanoisi, että tämmöinen perinteinen jenkkiasenne, tämmöisen turnoverin, tämmöisen peli, missä on saatu pallo haltuun, heti isoa peliä, play action, hämätään juoksua ja haetaan isoa syvää kuvioita ja pisteitä heti tauolla lisää. Otetaan tämmöinen riski ensimmäisellä yrityksellä. Mutta Janne Lehtonen pelaa tuon tilanteen loistavasti tuolta kulmapuolustajan tontiltaan. Hyvä pallon maihin ja näin Ruotsilla toinen yritys uusiin matkaa 10 jardia. Nyt juoksupeli, mutta jälleen juoksua vastaan Suomen puolustus toimii loistavasti. Ei yhtikäs minnekään etene sieltä Christian Forsman. Siinä Henri Puromerin 91 pääsee tuosta linjasta täysin läpi. Hän ei saa taklausta itse tehtyä, mutta onnistuu roikkumaan siinä Ruotsalle sen verran aikaa, että muut tulevat auttamaan. Tämähän on sitten periaatteet, kun on vähintään 50 kilon kunnus nilkassa, niin ei sitä tarvitse kundia alas saada, kyllä se joku tulee auttaa, vetää sen alas. Kalle da Silva, Lappeenrannan rajaritareiden tukimies, myöskin pelannut hyvän pelin. Tänään on ollut lähestulkoon jokaisessa taklauksessa mukana. Kyllä. Da Silva on Vahteriliigan vuoden tulokas, vuosimallia 2002. Ja siinä rinnalla sitten tukimiehenä pelaa vuoden tulokas 2003 Efe Evara, ja kun nyt sitten jälleen tuomareiden keltaiset liinat lentävät rangaistuksen merkiksi. Nyt pitäisi olla Ruotsin hyökkäyksen paitsi jo mielestäni nyt jo tällä kertaa. Ja sehän kyllä kelpaisi, koska silloin Ruotsilla olisi matkaa uusiin yrityksiin jo aika huimanlaisesti. We got a dead ball foul. Fourth start, number 89 Sweden, doing the play, time expired, it's one free play. Ja näin, eli Ruotsille väärästä aloituksesta tuo rangaistus tulee. Ja tuo loppu tuossa tarkoitti sitä, että tämän yrityksen aikana pelikello, ensimmäinen neljännes on pelattu, mutta tämä ei päätä tähän rangaistukseen, vaan tässä tapauksessa pelataan vielä yksi peli. Sitten vaihdetaan kenttäpäätyjä sen Ruotsilla jälkeen. Ruotsilla kolmas yritys ja matkaa uusiin. 20 jaardia, eli heittopeliä nyt varmasti sitten odotetaan. Neljän laitahyökkääjää sisällä. Ainoastaan yksi keskushyökkääjä. Ja heittopeli lyhyt sellainen sinne laitaan, niin sitten heitetään vielä uudestaankin. Aikamoisia pelivirityksiä tässä on Ruotsilta jo nähty ensimmäisen neljänneksen aikana. Tuo peli on niin kauan laillinen, kun tuo ensimmäinen heitto on taaksepäin, mutta olisi mielenkiintoista nähdä tämä laajasta kuvakulmasta uusintana, että oliko se ensimmäinen heitto tosiaan taaksepäin. Ei ole, se on eteenpäin. Näin on, eli se olisi rangaistuksen paikka. Siinä näin, kun linjalla olevat tuomarit kyllä missasivat tuon tilanteen selvästi. Ja sitten johtaa 3-0, mutta jälleen Suomen puolustus saa pidettyä Ruotsin hyökkäyksen hyvin kurissa. Neljäs yritys ja matkaa uusiin 20 jaardia. Ja näin lentopotku on odotettavissa. Pallo lähtee korkealla
kaarella pomppimaan sinne kohti sivurajaa. Ja siinä missä Suomelta lähtiin hyvä lentopotkukari Hytöseltä tuossa ottelun alkuun, niin aika lailla yhtä loistava on tämä Ruotsikin potku. Joo, se ei kyllä minun mielestäni se ei ollut korkealla kaarella, vaan se oli nimenomaan toinen matala ja suunnattu nimenomaan, että sinne ehtivät omat pelaajat pysäyttämään, jos ei muuta, niin ainakin tekemään heti taklauksia, kun suomalainen saa pallon haltuunsa. Tämä hyvä erikoistilanne Ruotsilta. Suomi joutuu tukalaan tilanteeseen. Ja edelleenkin siis tämä oma maalisääntö amerikkalaisen jalkapallossa menee niin, että jos pallon kantaja taklataan omalle maalialueelle, niin siitä seuraa sitten puolustavalle joukkueelle 2 pistettä ja myöskin pallon saa tuon taklauksen tekevä joukkue haltuunsa. Ja juoksupelillä sitten yrittää runnoa siitä vähän tilaa Suomen hyökkäykselle keskeltä linjan. Oli tuolle Vispoon 3 keskushyökkääjän hyökkäysmuodostelma, mitä Roosters varsin vaahteraliigassa on käyttöä, että erittäin menestyksekkäästi. Ei tänä kesänä ehkä niin paljon kuin edellisenä kesänä. Olen varma, että muodostelma voimaa tuossa keskellä ja yrittää runnoa siitä se 2-3 järdiä väkisin keskeltä läpi. Saadaan vähän hengähdystilaa. Nyt Suomella kentällä 2 keskushyökkääjää, 3 laitahyökkääjää, Leskinen ja Vartiainen. Vartiainen pallon saakin pienen heittohämäyksen jälkeen, mutta niin vain sieltä yksi ruotsalainen puolustaja yltää sen verran nilkasta kiinni nappaamaan, että Vartiaisen eteneminen jää aika lyhyeksi. Huomattavasti parempi draw-peli kuin se edellinen ensimmäinen. Tosin siinäkin nyt taas tuli paineita ulkopuolelta. Ruotsi selvästi kyllä näissä heittodowneissa niin ottaa kaikki yhden kortin varaa ja tuovat noita puolustajia sieltä rohkeasti blitseissä. Ruotsin tähtitukimies Karl Johan Björk siinä taklaamassa Marko Vartiaista, kun Suomella 3. yritys ja reilut 5 jaardia matkaa uusiin yrityksiin. Ja syvällä omassa kenttäpäädyssä siis ollaan. Petr Penkki käynnistää pelin, pieni hämäys ja sitten haetaan jälleen heittoa, mutta tälläkään kertaa sieltä ei vapaita pelaajia löydy ja tuo juoksu ei riitä Suomelle uusiin yrityksiin. Ja ehkä hieman lippu kentällä ja selvästi sen tilanteen jälkeen, kun Petros oli kentän ulkopuolella, saa nähdä. Eli hieman aggressiivisesti. Late hitti, eli liian, koska Petros taklattiin tuolla kentän ulkopuolella maahan. It's a dead ball foul, personal foul on Sweden, 33-99, hit the quarterback out of the field. First down. Kyllä juuri näin. Siinä nähdään, penkki on selvästi yli sivurajan, kun sieltä tulee vielä kypärää reiteen ja siitä henkilökohtainen virhe Ruotsille ja Suomi etenee 15 jaardia, näin tuosta pälkähästä päästään, koska tuo penkinen juoksu, se ei olisi riittänyt uusiin yrityksiin. Se oli erittäin hyvä kutsu tuomarilta ottaa pois tuollaiset turhat tilanteet. Suomelle nyt siis tuon rangaistuksen jälkeen ensimmäinen yritys. Ollaan kuitenkin 72 jaardin päässä. Ruotsin maalialueesta jälleen peli toivon. Taisi olla pelin viivyttäminen. Hyökkäyksellä on 25 sekuntia aikaa laittaa peli liikkeelle. Ja ei, anteeksi, siinä oli väärä aloitus. Numero 5 Ville Kurvinen laita hyökkääjänä paikalla ja siellä hieman sitten heiluu ennen aikojaan. Ja Suomi tulee taaksepäin 5 jaardia, mutta edelleenkin ensimmäinen yritys. Nyt matkaa vaan edettävänä uusiin 15 jaardia. Eli säännöthän sanovat näin, että kaikkien hyökkäyksen pelaajien pitää olla sekunti paikallaan yhtä aikaisesti. Sen jälkeen yksi pelaaja voi olla liikkeessä autosinen suuntaista tai taaksepäin. Ja puolustus taas vapaasti voi liikkua tuolla takakentällä tai omalla puolellaan ja käyttää tätä hämätäkseen hyökkäystä. Petrus Penkki perääntyy sinne heittoon, tavoittelee Kurvista, joka kompuroi, mutta saa pallon kiinni ja sitten hänet taklataan yli sivuraaja, mutta komea heittopeli. Kiinniottajana siis Korvan Butchersin Ville Kurvinen. Aika mahtava suoritus, kun ottaa huomioon, että Ville ehti taisi tehdä yhden punnerruksen tuossa matkalla. Sitten otti selvästi maasta tukea tuossa, mutta onneksi oli sen verran vapaana, että ehti vielä ottaa senkin jälkeen pallon kiinni. Tässä, no ei se ihan punnerus ollut, mutta pieni kompurointi. Erittäin hyvä peli. Hyvin säilyttää keskittymisensä, pitää pallon koko ajan silmissään ja näin Suomi tulee yli puolen kentän nyt matkaa Ruotsin maalialueelle 47 jaardia. Suomella 2 keskushyökkääjää sisällä Vartiaiselle.
pallo annetaan ja Vartiainen punnertaakin siitä reilut 5 jaardia. No, mukaan vaan noihin hyökkäyksen linjaan ja muutkin Suomen hyökkäykset palaa noihin blokeihin, koska Marko on sen verran vahva jässikkä, että hän tykkää juosta päin, niin kuin tässäkin nähdään. Hän selvästi tässä on taklaustilanne jo, rikkoo taklauksen tuossa noin, yksi käsivarsi ei riitä, mutta nyt muut äijät mukaan sinne eteen tekemään tietä. Siinä vielä Vartiaisen etenemisnäytettä, sillä tulee reilut 5 jardia eteenpäin ja sitten sieltä tulee Suomen joukkueen ainoa ykkösdivisiona pelaaja eli Helsingin Golden Spirit Demonsin Sami Repo, joka tuo Suomea eteenpäin muutaman jaardin verran. Revolla takanaan pitkä ura Vaahteraliigassakin East City Giantsin riveissä, mutta nyt viime kaudet hän on pelannut ykkösdivisioonaa. Sarjana parhaassa joukkueessa Demonsissa. Erittäin ovella kutsu Heikkisellä tuohon tilaan, laittaa Repo sinne keskelle tuohon lähelle, mutta kuitenkin vähän tuohon fullbackin paikalle ja käyttää hänen nopeuttaan tuossa keskeltä juoksupelissä, tämmöisessä trap-pelissä. Oli lähellä, ettei Sami rikkonut siitä vähän isompaakin peliä. Petrus Penkki, pieni hämäys siinä sitten palloilmaan sinne kolmaan ja se heitto. Ei taida kuitenkaan onnistua. Marko Rissanen saa pallon kiinni, mutta taitaa olla kuitenkin jo ylisivuroja. Heitto onnistui. Marko sai hienosti pallon kiinni, mutta hän oli pelikentän ulkopuolella silloin, kun sai pallon haltuunsa. Ja näin se oli epäonnistunut heitto. Tässä nähdään pieni tuollainen juoksuhämäys Petrus Penkiltä ja sitten hakee tilaa oikeasta laidasta. Ja hyvin juoksusta vielä heittää pallon sinne Rissaselle, joka on aika tiukasti puolustettuna, mutta siinä nähdään, että jalka on jo ylisivuroja. Säännöthän sanovat, yliopistosäännöt sanovat, että yksi jalka kentällä riittää, mutta jos astut viivalle, olet pelikentän ulkopuolella ja käsittääkseni Markkola oli tuo ensimmäinen askel sen jälkeen, kun pallo oli kainalossa, niin oli juuri viivalla ja siinä tuomari erittäin hyvin kyllä oli mukana tilanteessa. Tämä otteluhan tuomitaan 7 tuomarilla, eli Suomen sarjoissa yleensä käytetään 5. Ja tämä 7 mahdollistaa sen, että tuolla syvällä vielä linjan tasalla, tai ei voi sanoa linjan tasalla, vaan tuolla syvemmällä on nuo kaverit, jotka auttavat näissä heittotilanteissa tuolla laidalla erittäin paljon. Suomen hyökkäyksessä on ollut mielenkiintoista todeta, että Petrus Penkki ei koko aikaa heitä noille joukkuetovereilleen Helsingin Roostersista, vaan heittojen kohteena ovat olleet hetki sitten Ville Kurvinen ja juuri äsken Marko Rissanenkin. Kyllä, ja erittäin hyvin mielestäni en ole ainakaan itse huomannut mitään tuollaisia virheitä sinänsä, tuollaisia mentaalivirheitä tuolla, että hyvin nämä kaverit ovat sopeutuneet tähän hyökkäykseen. Näin aikalisä on vietetty ja Suomen hyökkäysmiehistö asettuu siihen aloituslinjaan. 2 keskushyökkääjää ja edelleenkin kentällä Repo ja Vartiainen. Petrus Penkki saa sieltä osumaan, mutta saa pallon myöskin rokotettua siihen Kristel Stoppukselle. Lyhyellä etäisyydellä ja 4 yrityksellä tuo peli tuo Suomelle uudet 4 yritystä. Rohkea kutsu, rohkea tilanne, erittäin hieno peli ja hieno keskittyminen Kristeriltä saada pallo tuossa tilanteessa. Samoin kuin tuo Petruksen heitto, todella vaikea. Saman tien kun pallo lähtee ilmaan, tulee niitti, hän tietää sen, mutta keskittyy silti tilanteeseen erittäin hyvin. Suomen pieni riskipeli 4 yrityksellä tuottaa tulosta ja näin ensimmäiset yritykset matkaa Ruotsin maalialueelle. 33 jaardia. Ruotsi johtaa siis tuon potkumallinsa turvin lukeminen 3-0. Henri Myöhänen siellä sivuttaisi liikkeessä. Pallo annetaan kuitenkin Vartiaiselle ja Vartiainen ottaa jälleen siitä tuollaiset 5 jaardia. Tuosta kun Marko olisi päästä pomppaan tänne ulos linjan läpi ensin ja sitten sen jälkeen tälle leveelle. Koska tuo liike, man in motion, tuo mies liikkeessä Suomessa, niin sai Ruotsin takakentää kyllä selvästi huonoa tilanteeseen. Meillä oli mielestäni mies ylivoima täällä vasemmalla puolella, mutta no, Markohan sen tilanteen parempi näki tuolla kentällä kuin me täällä katsomossa, että hyvä ratkaisu sinänsä. Ja Vartiainen vielä siinä hyvin polkee pari jaardia, katuu eteenpäin, puskee vaikka kelta paitoja roikkuu jo rivelissä useampiakin. Petrus Penkki perääntyy heittoon. Jälleen tuollainen lyhyt screen heitto, mutta tällä kertaa kuitenkin Vartiainen saa siinä iskun saman tien ja pallo putoaa. Siinä Ruotsin takakenttä mies puolustuksessa taas Suomella man in motion tuolla ja mies liikkuu mukana. Petruksen olisi pitänyt se huomata siitä jo pelkästään ja siinä oli joku määrätty ottamaan keskushyökkääjä ja erittäin hyvä niitti. Saman tien kun pallo tulee, niin kaveri on iskemässä. Onneksi pallo ei ollut hallussa, koska toisi on ollut rähmäys fumble tuossa tilanteessa, mutta nyt se oli epäonnistunut heitto ainoastaan.
Ja säännöthän sanovat, että saman tien kun kiinniottaja palloa koskee, niin häntä saa myöskin iskiä. Ja todella oikea-aikainen isku siinä ruotsalaisen puolustukselta nähtiin. Suomella kolmas yritys. Matkaa uusiin, 6 jaardia, penkki. Jälleen lyhyt heitto, tällä kertaa Sami Repo koppaa pallon kiinni ja ottaa Suomelle ensimmäiset yritykset. Erittäin hieno. Tosi tärkeä peli Suomelle tämän drivin kannalta, että päästään tekemään maali loppujen lopuksi. Sami Repo, siis joukkueen ainoa ykkösdivisiona pelaaja, ottaa Suomen joukkueelle ensimmäiset yritykset. Jälleen haetaan näitä heittopelejä tuohon lyhyelle etäisyydelle. Kyllä, ja siinä Suomen hyökkäyksen linja nyt tällä kertaa, sieltä ei ollut tulossa blitzejä, ei tullut tukimiehiä, ylimääräisiä miehiä tuolta, niin hyökkäyksen linja antaa kyllä erittäin hyvin Petrukselle aikaa heittää. Repo ja Vartiainen jatkavat Suomen keskushyökkääjinä. Vartiainen poppaa hyvin sieltä eroon taklaajasta, mutta ei sitten enää tuota viimeistä ruotsalaispuolustajaa onnistu selvittämään. Magnus Lundqvist, Limhamnin mies viimeisenä lukkona siellä vääntää Vartiaisen nurin. Näissä kiertopeleissä Vartiainen on kyllä parhaimmillaan. Palloa vaan nyt Markolle. Marko käy kuumana. Lukee hyvin blokeja ja koska Marko on tuolla, niin hän ei tykkää väistää ketään. Jos ei muuta, niin hän menee päin. Oli tosi pienestä kiinni, ettei tuo viimeinenkin taklaus. Ja Sami Revolta kierrettyä ja se olisi ollut maali. Ja Sami Revolta nähtiin siellä hyvä blokki vetää niin sanotusti ruotsalaispuolustaja sukille, eli jalkoihin ja siihen jää Ruotsin mies. 8 jardia maalialueelle matkaa. Suomella mahdollisuus siirtyä johtoon tässä ottelussa. Petrus Penkki. Se on heittopeli, peräty heittoon. Ja keltainen liina sieltä kentälle lentää. Siinä Sammikin heittää jo lippua. Ei tää nyt takataskus kyllä omaa löytyä, mutta ja siinä nähdään Ruotsin. Joo, se on selvä. Pallo ei ole vielä Samilla kiinniotettavissa. Puolustaja pitää kiinni Samista samaan aikaan. Erittäin hyvin tuomareita nähty tuo pass tilanne. Pass interference. Pass across the line of neutral zone. Number 33 Sweden. Automatic first down, spot a foul. Eli se tietää Suomelle ensimmäistä yritystä ja myöskin matka maalialueelle puolitetaan. Kyllä. Erittäin tärkeää tuo, että tuossa tuli tuo uudet ensimmäiset yritykset. Edelleen Suomella 2 keskushyökkääjää, 3 laitahyökkääjää. Eli laitahyökkäjänä Roosters kolmikko, Kivisaari, Stokkus, Henri Myöhänen. Vartiaiselle jälleen pallo. Vartiainen puskee, mutta puskeeko maalialueelle? Ei aivan taida riittää. Taitaa jäädä jardin sisään, taisi mennä. Marko Vartiainen valittiin tämän vuoden Vaahtoramaljan eli Vaahtoraliigan loppuottelun parhaaksi pelaajaksi, eteni silloin 235 jaardia, peräti 9 jaardin keskiarvolla ja teki 3 touchdownia ja siinä tuo Suomen todella lähelle Ruotsin maalialuetta. Nyt Suomella sitten jo 3 keskushyökkääjää sisällä myöskin korvamarssin 100-kiloinen Tom Padatsu. Ja näin Suomi siirtyy johtoon. Se on touchdown. Tällä hetkellä lukemat siis 6-3. Erittäin hyvä drive Suomen hyökkäykseltä tähän paikkaan ja oli kyllä syytä saadakin tähän paikkaan hyvä drive aikaa. Vartiainen tulee vauhdilla sieltä ja Ruotsin puolustus ei häntä onnistu pysäyttämään. Suomi ottaa 6-3 ja vielä lisäpistepotkukin tässä suoritetaan. Kari Ytönen, Suomen potkaisija. Vaahtoraliigan kauden 7. paras pistemies 67 pinnallaan potkaisee pallon haarukkaan ja Suomen johto kasvaa 7-3. Varsin hyvä hyökkäysvuoro Suomelta siinä nähtiin, vaikka aika tiukoillakin välillä oltiin. Kolmansia ja neljänsiäkin yrityksiä nähtiin, mutta loppujen lopuksi sitten maalialueelle päästä. Siinä hieman vaikeuksia tuossa pallon asettamisessa, mutta loppujen lopuksi kuitenkin kaikki hoituu ja tuo lisäpistepotkukin menee sisään. 7-3 siis Suomen johto tässä 12. Suomen ja Ruotsin välisessä jenkkifutis kohtaamisessa. Ja Ruotsille on siis taivuttu ainoastaan kertaalleen. Siitäkin on 11 vuotta aikaa. Suomella voittaa siis 10 kappaletta, Ruotsilla ainoastaan 1. Ja se oli erittäin tärkeä tämä drive Suomen kannalta. Mielestäni vielä se, että päästiin tosiaan tekemään siihen touchdown-maali ja mentiin johtoon, ettei jouduttu tyytymään potkumaaliin, mihin Ruotsi joutui tyytymään.
tosi pieniä asioita, mitkä lopussa saattaa ratkaista pelit, että Ruotsi oli vastaavasti tilanteessa, mutta he eivät onnistuneet punnertamaan tuolta 20 sisältä palloa maaliin, vaan joutuvat potkaisemaan ja nyt Suomi johtaa 4 pisteellä sen takia. Kari Hytönen aloituspotku sinne Ruotsin 10 jardin linjalle ja sieltä lähtee sitten palautus, mutta Suomen potkujoukku on siinä hyvin tilanteen tasalla 30 jardin linjalle. Suurin piirtein kuitenkin sieltä Ruotsi tulee ja siitä lähtee vierasjoukkueen hyökkäysvuoro liikkeelle. Numero 89 Ruotsilta siinä potkua palauttamassa Seydou Abdel Mainu Örebrun laita hyökkääjä, joka ei hyökkäyksessä paljon ole vastuuta saanut, mutta ilmeisesti näitä potkuja sitten lähinnä palauttelee. Kari Hytönen, Helsinki Roosters, potkasia. Kari Hytönen, joka teki tarkkaa työtä ja teki noissa sisään, kun sitten lyhyt heittopeli Ruotsille ja sieltä ottaa sitten kiinnioton jälkeen hyvin jaardeja ja keskushyökkääjä Christian Forsman. Hyvin toteutettu peli siinä. Ruotsi oli taas mennyt tähän kahden keskushyökkääjän systeemiin ja käyttävät tätä fullbackia Forsmania numero 25. Tällaisen vastaanottaja. Tämä on lyhyt hyvä peli. Hämätään juoksua, counter-tyyppistä peliä. Pelirettöjä rullaa vielä heikolle puolelle, vasemmalle puolelle kuin oikeakäteinen kaveri. Lyhyt heitto. Erittäin hyvin haettu uudet yritykset. Vaikeasti taklattava pelaaja on tämä Christian Forsman. Pituutta nostaa 171 senttiä, mutta painoa 92 kiloa. Haraldsson ei löydä vapaata kiinniottoa. Sitten terävä heitto sinne, mutta hyvin pelaa Suomen puolustus. Siellä on tilanteessa hyvin Helsingin Roostersin Jarno Sainio, joka antaa oikea-aikaisen pommin siinä ruotsalaislaituri Christian Malmille. Ja tältä pallo sitten hyppysistä putoaa. Jarno Sainio ensimmäisessä maaottelussaan sieltä pelaa tämän tilanteen hyvin. Terevä on tuo heitto tuohon keskelle ja Sainio tulee hyvin tilanteeseen ja Christian Malmilta pallo putoaa. Ja antaa sellaisen niitin, että tuomarit joutuvat ottamaan aika lisää ja Malm vaihtoon. Ei näytä siltä mitään pahemmalta. Todennäköisesti seuraavassa yrityksessä mukana taas pelissä. 7-3 siis Suomen johto Marko Vartiaisen touchdownin jälkeen. Nyt Ruotsilla kaksi keskushyökkääjää kentällä. Haraldsson hakee tuon nopean heiton jälleen, mutta nyt sitten ilmeisesti hieman jotain hämminkiä siinä. Ei uskalla heti heittää, onko Suomen puolustus sitten jo hieman hereillä tästä kuviosta, kun saman tien siihen ei palloa pistetä. Uskoisin näin, se on kuitenkin aika helppo lukea tuo yhden askeen droppi, yksi askel taaksepäin pelkätä. Plus siinä oli kyllä puolustuksen linja erittäin hyvin. Taisi olla Henri Puramäki 91 siinä luki tilanteen, nosti kädet oikea-aikaisesti ylös ja peitti Haraldssonin heittoleini. Hyvin on nyt pysähtynyt Ruotsin hyökkäys näillä viimeisillä parilla yrityksellä. Kolmas yritys ja matkaa uusiin 10 jardia. Nyt 4 laita hyökkääjää Ruotsilla sisässä. Pitkää heittoa haetaan, mutta se jää kyllä reilusti lyhyeksi. Tuo kiskaisu näin Ruotsille 4. yritys. Taisi kyllä pallo livetä kädestä, oli sen verran ali jäi tuo heitto. Että Ruotsi vaihtaa jälleen miehitystään, eli lentopotku on luvassa tuosta suurin piirtein puolesta kentästä. Erittäin hyvä drive nyt Suomen puolustuksen antaa, että saatiin Ruotsi pysäyttyä tuohon puoleen kenttään ja saadaan todennäköisesti pallo toivon mukaan hyvästä kenttäasemasta aloittaa oma hyökkäysvuoro. Henri Myöhänen Suomen lentopotku palauttajana. Mutta jälleen hyvin tähtää Ruotsi tuon potkunsa sinne kohti sivurajaa ja Myöhänen ei sitten pääse palloa kovinkaan pitkälle palauttamaan. Oli taas tuolleen selvästi laitaan suunnattu potku, jotta Suomi ei pystyisi palauttamaan ollenkaan. Vähän kyllä odottaisi enemmän yritystä palauttajilta, yrittää saada tuo pallo ilmasta. On vaikea, on kaukana, mutta silti pikkasen enemmän liikettä, lukee se mihin se pallo on tulossa ja yrittää saada se aina ilmasta haltuun. Suomen hyökkäysvuoro lähtee omalta 19 jaardin linjalta, eli matkaa Ruotsin maalialueelle 81 jaardia. Ensimmäinen yritys matkaa uusiin 10 jaardia. Nyt Suomella sitten sisällä 4 laitahyökkääjää. Padatsu ainoana keskushyökkääjänä ja tämä pallon saakin, mutta hänet taklataan siellä takakentällä ja myöskin pallo putoaa ja
Ruotsi rokottaa sitten touchdownin arvoisesti. Se on puolustuksen linjamies Fredrik Flyghed, joka maistelee aika harvinaista herkkua puolustuksen linjamiehelle. Joo, se oli Suomella oli tämä bunch-muodostelma, kolme laitahyökkääjää tiukassa muodostelmassa. Ilmeisesti Ruotsin lyky nyt sitä tilannetta. Siinä pääsee ilmeisesti, taitaa puolustuksen endi numero 94, pääsee ensimmäiseen kontaktiin Paratsuun. Ja Paratsu ei malttanut aika, taisi olla Paratsu ensimmäinen peli tässä ottelussa. Ensimmäinen kerta pallon kanssa, aika niin. Huolimattomasti mies siinä palloa käsittelee. Ei mitenkään Paratsua puolustaakseni, mutta ehkä sinä olisi voinut hakea ensimmäistä peliä jotain tuosta linjan läpi juoksupeliä, että saa vähän tuntumaan. Mutta harmittavasti pääsee Ruotsi ensimmäisen touchdownin tekemään tuon pallon menetyksen jälkeen. Tosiaankin Fredrik Flyghed, puolustuksen linjamies, poimii irta pallon Veldromin tekonurmen pinnasta ja kirmaa sitten maalin tekoon, ja Ruotsi siirtyy näin 10-7 johtoon, kun tuo lisäpistepotkukin onnistuu. Suomella on jo 3 pallon menetystä tässä ottelun ensimmäisen puoliajan aikana. Yllättävän paljon joo, ja tosiaan tällaisia ei ikinä saisi tapahtua, näin isoja pelejä. Isoja pelejä, että puolustus pääsee tekemään maaleja. Ja nyt sitten jatketaan saman tien Suomen hyökkäyksellä tämän aloituspotkun jälkeen, kun Ruotsi kerran tuosta saman tien touchdownin tekee. Ruotsin potkaisija Jens Alnervik asettelee pallon sinne paikoilleen. Suomen potkun palauttajana siellä Miikka Rionheimo ja Marko Rissanen. Rionheimo palautti yhden aloituspotkun ja touchdowniksi saakka 2003 finaalissa. Silloin Roostersia vasta, nyt pallo tulee kuitenkin Seinäjoen Crocodilesin Marko Rissaselle. Rissanen oli voittamassa pronssia joukkueensa kanssa menneellä kaudella Vaahteraliigassa, ja nyt Rissanen sitten yli sivurajan siellä noin 25 jardin linjalla. Marko Rissanen oli Vaahteraliigan kiinniottotilaston toiseksi paras suomalainen menneellä kaudella 47 kopillaan. Teki myöskin 7 touchdownia kuluneella kaudella Crocodilesin paidassa, kun Suomen hyökkäys on kentällä. Ensimmäinen yritys omalta 27 jardin linjalta. Sami Repo ja Tommi Padatsu siellä keskushyökkäinen, juoksuhämäys, mutta heittopeli sitten lyhytellainen, mutta ei pysy. Sami Revolla pallo käsissä, ja näin Suomella sitten toinen yritys ja matkaa edelleenkin uusia 10 jardia. Penkillä vaikea tilanne rullaa tuonne väärän käden puolelle, vasemmalle puolelle. Sen takia tuo heitto jää vähän matalana vähän eteen. Sami silti melkein saa sen kiinni. Pallo on käsissä, mutta ei sitten ihan loppuun saakka. Suomella näin toinen yritys, kun syvällä omassa kenttäpäädyssä vielä ollaan. Petrus Penkki, nelinkertainen Euroopan mestari, nelinkertainen Suomen mestari, tuo joukkueensa aloituslinjaan. Jälleen heittopeli on valmennusjohdon valinta, ja jälleen hieman epäonnistunut tuo heitto. Tällä kertaa ohi Marko Rissasen heitto suuntautuu, ja Suomella seuraavaksi vuorossa 3. yritys. Oli valitettavaa tosiaan. Taisi olla nyt kyllä vähän siinä kyse, että oli eri seurajoukkueista pelaajat, koska Marko on siinä. Tulee, en tiedä niin, tuliko hän vähän liikaa sisään vai heittikö Petrus vähän liikaa ulos. Ehkä molempia. Oli sinänsä olisi ollut helppo paikka saada tuo heitto onnistumaan, mutta tää on just tätä. Näissä maajoukkuekuvioissa. Nyt Suomella on 4 laitahyökkääjää sisällään. Vartiainen ainoana keskushyökkääjänä. Jälleen heittopeli, Petrus Penkki. Hyvä heitto sinne nyt Marko Rissaselle. Rissanen koppaa pallon kiinni, ja se on uudet yritykset Suomen joukkueelle tuon 15 jardin heittopelin jälkeen. Siinä pojat ehkä päätti näyttää, että kyllä tämä akseli toimii. Erittäin hyvä postikuvio Markolta, ja Petrus lukee hyvin peittoon ja laittaa se hyvään paikkaan. Ja nyt Penkki pääsee rauhassa sieltä
suorilta jaloilta heittämään, kun nuo edelliset muutamat epäonnistuneet heitot ovat olleet juoksusta heitettyä, ja se on jonkin verran vaikeampi suoritus sitten juoksuttakin palloa heitellä. Silläkin neljä laitoväkkää jää Suomen sisällä. Nyt pallo Marko Vartiaiselle, mutta saman tien siellä on keltapaitainen ruotsalaispuolustaja Vartiassa kiinni, kun tämä pallo saa. Numero 33, Christian Löfgren taklaa Marko Vartiaisen noin 3 jardia aloituslinjan takana. Ja mitä veikkaa, tuoko Ruotsi ulomat tukimiehet tässä pelissä? 2-13 tilanne. Se merkki pitää paikkaansa, niin se olisi downissa rohkeasti blitzia taas ulkoilta. Ja jos niitä tukimiehiä sieltä pelirakentajan kimppuun lähetetään, niin silloin myöskin Petrus Penkin pitäisi poimia, että missä on tyhjää tilaa puolustuksessa, että mistä tukimiehet ovat tulleet. Toinen yritys matkaa uusin 13 jardia, 4 laita hyökkääjä Suomella sisällä. Petrus Penkki heittopeli, mutta joutuu jälleen ottamaan jalat alleen, kun vapaita pelaajia ei löydy. Ja Penkki sitten yli sivurajan ja tuosta takapakkia noin 5 jardin verran. Joo, se oli Ruotsi tällä kertaa aika ovelasti erilainen ratkaisu. 4 miehen russia, pudoittiin miehiä tuonne syvälle. Petrus ei löydä sieltä vapaata miestä, joutuu juoksemaan itse. Tämä oli tämä toinen vaihtoehto Ruotsin kannalta. Kovin tyytyväiseltä ei Petrus Penkki tuossa näyttää ja ottaakin sitten aika lisän. Tässä pohditaan, että mitä tehdään. Kolmas yritys ja matkaa uusiin lähes 20 jaardia. Siellä on muuten ottelu ensimmäinen aika lisä. Eli Ruotsilla on ilmeisesti. Vai toinen Suomelta? Suomen toinen aikalisä. Ruotsilla vielä kaikki kolme aikalisää käyttämättä tässä ensimmäisellä puoliajalla. Siellä nähdään punaisten kypärien merta Suomen hyökkäyskokoonpanossa, eli aika roosterspainotteinen tuo hyökkäyskokoonpano. Etenkin hyökkäyksen linjassa ainoa ei roosterslainen pelaaja on sen Robertsin Sami Moilanen tuolla hyökkäyksen linjan reunassa. Plus Sami Repo tällä hetkellä ainakin tuolla fullbackin ja takakentällä. Se on selvää, että varsinkin hyökkäyksiä auttaa kyllä, jos kaverit ovat samasta seurajoukkueesta. Tottuneet pelaa yhteen, että aina todella vaikeaa näissä maajoukkueen ympyröissä saada hyökkäykset toimimaan. Puolustus on enemmän reagointia siihen palloon niihin tilanteisiin ja siellä voi niinku tavallaan yksilöinä loistaa paremmin kuin hyökkäyksessä. Ja Tuomas Heikkinen kertoo tuossa, että Petkinessä on muutamia sellaisia hyökkäyspelejä, joita varten sisään pitää ottaa laita hyökkäyksi pelkästään Roostersin pelaajia, koska pelit ovat sen verran vaikeita muun muassa ajoitukseltaan, että ihan suosiolla pelataan pelkästään Roostersin pelaajalla näitä pelejä, ja nyt ainakin näyttäisi 3 Roostersin laita hyökkäyksiä sisällä olevan. Petrus Penkki hakee tilaa, mutta sitä ei löydy, eikä löydy myöskään pelaajia. Nyt yrittää vielä Penkki heittää, mutta kyllä pitää sanoa, että hyvin Ruotsin puolustus tuo tilanteen pelaaja. Siinä ilmeisesti haettiin tuollaista backside postia. Petrus rullaa vasemmalla tuolta oikealta puolelta, tuollaista syvää viistekuviota keskelle, mutta valitettavasti siinä Petrus ei päässyt oikein pysähtymään missään vaiheessa. Ja vielä tuossa heittoa hakee, mutta sitten sieltä tulee Ruotsin puolustuksesta 109-kiloinen Felix Wikberg selkään, ja näin tuo hyökkäysvuoro tyssää tuohon, kun Hytönen on jo kentällä tuota lentopotkua suorittamassa. Erittäin hyvä potku. Pallo liitelee yli ruotsalaispalauttajan ja pomppii hyvin sinne taas kohti Ruotsin maalialuetta, ja noin 10 jardin linjalta joutuu sitten Ruotsi tuon hyökkäysvuoron aloittamaan. Hyviä lentopotkuja on nähty molemmilta joukkueilta. Ne ovat todella tärkeitä, kun niillä saadaan sitten tuo hyökkäysvuoro painettua vastustajalta tuonne lähestulkoon omalle maalialueelle. Kyllä, se on selvää, jos tosiaan lähdetään tuota omalta 10 jardin viivalta, niin tai sanotaan näin, jos lähdetään omasta puolesta kentästä, niin siitä tehdä maali on aika paljon todennäköisempää kuin jos lähdetään tuolta omalta kympiltä. Ja onkin lähellä omaa maalialuetta, siellä on aina myöskin se oman maalin riski olemassa, mitä lähemmäs omaa maalialuetta mennään. Nyt Ruotsilla siis 90 jardia matkaa Suomen maalialueelleen. Carl-Johan Haraldsson valittiin Ruotsin liigan parhaaksi pelirakentajaksi, kun hänet väännetään siellä nurin. Se on Henri Puromäki, joka tuon säkin saa tililleen, mutta myöskin tuomareiden keltainen liina siellä kentäpinnassa. Pahoin pelkää, että siinä on kasvusuojukseen tarttuminen tuossa Puromäen säkissä.
Kuromäki jyrää siellä selälleen ruotsalaislinjamiehen, mutta se mikä pahinta on, että 15 jardia, eli koska Henri veti tuon pelirakenteen tuosta kasvusuojelusta alas, niin se on 15 jardia. Jos se olisi ollut vahingossa, se olisi ollut 5 jardin rangaistus. Mutta tuota kasvusuojelusien tarttumista lukuun ottamatta kyllä todella loistava suoritus Kuromäki. Kyllä, nimenomaan. Kyllä, hän on pelannut erittäin vahvasti tämän peli. Ja alistaa siinä tätä miestä, joka toivottavasti tuo muistaa Ruotsin hyökkäyksen linjan numero 55 sentteri Björn Strandberg. Sen verran Exceliä käytin noissa linjoissa, että katsoin näitä keskipainoja ja pituuksia, niin jos verrataan linjoja keskenään, niin Suomen hyökkäyksen linja vastaan Ruotsin puolustuksen linja, niin pituudet ja painot on suunnilleen samoissa, mutta sitten Ruotsin hyökkäyksen linja on keskipainolta noin 10 kiloa enemmän kuin Suomen puolustuksen linja, että siinä kyllä hävitään, mutta toisaalta tilaa ei mitään hyötyisiä massoja, jos ei sitä saa liikutettua. Niin ja toisaalta, kuten tuossakin nähtiin, niin tuo suurimpi massa ei ole auttanut näissä juoksupeleissä, koska Ruotsin juoksupeli on jäänyt aika lailla nollille koko ottelun ajan. Toinen yritys Ruotsilla, 12 jardia edettävää uusiin, mutta edelleenkin syvällä omassa kenttäpäädyssään Ruotsi on. Nyt kolme laitohyökkääjä jälleen sisällä. Rakentajana Carl Johan Haraldsson, joka perääntyy jälleen heittoon. Mutta jälleen Suomen puolustuksen linja pelaa tilanteen hyvin. Pallo korkealla sinne, mutta ei aivan pysy pallo siellä. Saini on näpeissä. Kalle Karppinenkin sinne vielä singlataan, mutta hänkään ei tilanteeseen aivan yllä. Mutta siinäkin tuosta tilanteesta iso pala krediittiä menee Suomen puolustuksen linjalle, joka aiheutti sen, että Haraldsson joutui aika hätäisesti pallon kiskaisemaan. Nimenomaan. Ja tällaista isoa peliä nyt haettaisiin kyllä Suomen puolustukselta. Siinä syötön katkoja ja siitä vähän vielä järdeä ja hyökkäys hyvään paikkaan ja siitä maali ja ensimmäisen puolen loppuun. Jarno Sainio ei aivan siis palloon yllä. Kolmas yritys Ruotsilla kuitenkin nyt matkaa uusiin 12 jardia. Ruotsilla oikealla kolme laitohyökkääjää ja vasemmalla yksi. Ja ainoastaan yksi keskushyökkääjä on sisällä. Hänelle pallo sitten annetaankin ja paanaa on, mutta jälleen Kalle da Silva tulee hyvin tilanteeseen ja antaa aikamoisen töitin. Joo, tämä on hyvin heittopainottuja hyökkäys. Se on tyypillistä käyttää. Laitahyökkäjä leivällä näyttää pitkää heittoa, heitetään pallo ja sitten yhtäkkiä niin juoksupeli on tämmöinen pro-peli, viivepeli keskeltä, mutta hyvin siinä Suomen puolustus pysyy kyllä kotona, linja ja tukimiehet. Kalle da Silva ja Efe Evaraje, Suomen siinä, nuoret lupaukset siinä taklaamassa. Siinä Suomi muuten taktisesti teki erittäin viisaasti mielestäni, niin he ottivat viimeisen aikalisen käyttivät, koska oli juoksupeli, kello oli käymässä, näin he saivat pysäyttää pelikellon. Moi, Helsinki Roosters, ulompi tukimies, Ruotsia saa. Efe Evaje suomalaisesta jenkkifutissuvusta. Isoveli Seppo pelaa hieman suuremmilla areenoilla, eli Nebraskan yliopistossa yli 70 000 katsojan edessä kotistadionillaan Lincolnissa. Ja siellä Seppo Evaraje teki aika radikaalin muutoksen, vaihtui puolustuksen linjasta hyökkäyksen linjaan, niin onkin ollut joukkueensa aloittava hyökkäyksen linjamies jokaisessa ottelussa tällä kaudella. Kun nyt jatketaan tätä maaottelua, Ruotsin lentopotku pomppii sinne Marko Rissaselle, Rissanen pomppaa samat ja sitten yli sivurajan. Ja näin kuten Kari sanoit, niin tuo Suomen aika lisä tiesi sitä, että kello pysähtyy ja näin Suomelle jää vielä minuutti aikaa tässä pisteitä tehdä ennen puoli aikaa. Mistä Seposta voi olla muuta sen verran, että hän on tänään kovan paikan edessä myös. Pelaa ensimmäisen konferenssiottelun Big 12:ssa Kansasia vastaan. Ja vielä Seposta, Sepohan on juniori, eli hänellä on vielä tämän kauden jälkeen yksi kausi jäljellä. Ja katsoin tätä depth chartia Debraskan Kansasia vastaan eilen niin siellä Sepon takana on kaksi senioria. Ja kuten liiton puheenjohtaja Roope Noronenkin tuossa jo mainitsi haastattelussa ennen ottelun alkua, niin mahdollista on se, että joko Seppo Evaraja tai toinen yliopistokentällä menestynyt suomalainen Michael Kuorsia ehkä tulevaisuudessa NFL-kentilläkin nähtäisiin, kun Kristel Stokkus ei saa pitää palloa hallussaan tuon heittopelin jälkeen. Sieltä Ruotsin kulmapuolustaja pelaa tilanteen hyvin ja iskee oikea-aikaisesti Stokkusta, jolta pallo hallusta putoaa. Tässä tämä tilanne vielä nähdään. Saman tien tulee hartia suojaa selkää, kun Stokkus pallon kiinni saa. Näin Suomelle toinen yritys.
matkaa uusiin 10 jaardia ja tätä tuosta neljännestä on jäljellä 59 sekuntia, eli tuo pitää myöskin pitää mielessä. Suomella ei nimittäin ole yhtään aikalisää jäljellä. Petrus Penkki perättyy heittoon. Pieni hämää, sitten pitkä heitto sinne Stokkukselle, joka tällä kertaa saa pallon kiinni. Ja mikä myöskin tärkeää, tämä astuu yli sivurajan ja tämä pysäyttää kellon. Kyllä, uudet yritykset, mutta tuo kun Stokkus vielä juoksee pelikentältä ulos, niin nyt pelikello lähtee seuraavan kerran käyntiin aloitussyötöstä. Eikä siitä pallo valmiina pelimerkistä, minkä tuo uudet ensimmäiset yritykset olisi saanut aikaan. Tarkka heitto Petrus Penkiltä Kriste Stokkukselle, joka nappaa tällä kertaa sitten pallon kiinni. Ja astui yli sivurajan tasan puolessa kentässä, 50 jaardia Suomella matkaa Ruotsin maalialueelle, 53 sekuntia toista neljännestä jäljellä. Ruotsi johtaa siis 10-7, jälleen heitetään, mutta nyt sitten tulee kiire penkille ja äänet säkitetäänkin. Ja tämä on huono asia, koska se tietää sitä, että pelikello käy, kun pallon kantaja taklataan kentän sisäpuolella. Nyt saa nähdä, mitä Suomi tekee. Yrittääkö vielä? Joutuu kutsumaan pelin, näyttää siltä, ei pidetä hadollia ollenkaan, vaan Penkki todennäköisesti huutaa pelin tuosta linjan takaa suoraan. Alle puoli minuuttia enää tätä toista neljännestä jäljellä. Ja näin Penkki käynnistää pelin, heitto peli jälleen siihen keskelle, mutta epäonnistunut sellainen, mutta tämä ainakin pysäyttää kellon. Kyllä näin, 18 sekuntia, jos tuo kentällä oleva kello on oikeassa. Valitettavaa tuossa säkissä, pitää saada ketjuja vähän liikoittua eteenpäin vielä, koska minkäänlaista mahdollisuutta tästä tilanteesta ei ole tehdä potkumaalia. Eli tuollaiset ainakin parikymmentä jardia pitäisi Suomen vielä edetä, jotta potkumaalia pystyttäisiin yrittämään. Ruotsi johtaa siis 10-7. Suomen ainoa touchdown Marko Vartiaisen käsialaa. Nyt neljä laitohyökkääjä Suomella sisällä, 18 sekuntia siis neljännestä jäljellä. Jälleen tulee Ruotsin puolustuksen linja sieltä aika heittämällä Suomen hyökkäyksen linjamiehistä läpi. Ja näin Penkki joutuu sitten tuon heiton kanssa hieman hätäilemään. Mielestäni nuo puolustuksen endit, nuo uloimmat noista neljästä miehestä, Stensham toisena kaverina, niin yllättävän hyvin pääsee kiertää tuota ulkoa nyt kyllä Suomen hyökkäyksen täkkäleitä. Ja näin käy sitten niin, että neljännellä yrityksellä Suomi joutuu vielä suorittamaan lentopotkun tähän toisen neljänneksen loppuun. Ruotsi mahdollisesti pääsee vielä sitten halutessaan kokeilemaan pisteiden tekoa. Ja tuota heittoa ei Talbi lähde, Evan potkua lähde Talbi palauttamaan. Rio! Christian Stensson. The end. I'll be chasing quarterback all day, baby. Sanansa mittainen mies, eli koko päivän hän on Petrus Penkkiä jaadannut ja välillä kyllä todella vaikeuksissa ollut Suomen hyökkäyksen linja näiden ruotsalaisten kanssa. Ja nyt näyttää siltä, että Ruotsi ei lähde tästä näitä viimeisiä sekunteja sitten käyttämään siihen, että yrittäisiin pisteiden tekoa. No kyllä sitten loppujen lopuksi kolme laitahyökkääjää vasemmassa reunassa ja aikaa siellä Haraldssonilla on. Marko Luoma työntää hänet yli sivurajan. Kaksi sekuntia näyttää Velodromin pelikello. Aikaa olevan vielä jäljellä. Tässä Suomen puolustuksen takakenttä pelaa kyllä tilanteen hyvin. Haraldsson ei löydä vapaita kiinniottajia sieltä ja joutuu sitten rullaamaan tuonne reunaan, missä Luoma hänet tuuppaa lopullisesti yli sivurajan. Ilmeisesti tuossa on väärä aloitus Ruotsin hyökkäyksellä. Vai huomasitko sinä, missä vaiheessa tuo lippukentällä lensi? Se rangaistus kiinni pitämisestä ja nyt katsotaan sitten, yrittääkö Ruotsi vielä heittopeliä vai laitaako suosilla polvi maahan ja lähdetään puoliajan viettoon. No, olettaisin kyllä, että siellä olettaisi polvi maahan. Se siltä näyttää tuosta muodostelmasta päätellä. Eli mitään riskejä ei haluta ottaa, että pallo menetettäisiin tähän loppuun. Ja näin Ruotsin suosiolla lähtee 10-7 lukemissa tauolle. Mutta toisaalta pitää muistaa, että Ruotsin hyökkäys ei ole yhtään touchdownia tehnyt, vaan se ainoa ruotsalais touchdown syntyy tuosta harmittavasta pallon menetyksestä. Joo, todella harmittava tosiaan, koska vaikka Ruotsilla oli tuo hyvä yksi drive, missä he saivat tämän potkumaalin aikaiseksi, mutta muuten
uskoisin siihen hyökkäykseen, että he esittivät vuosi sitten, niin tämä on niinku ihan eri luokkaa, mutta on harmittavia tilanteita, jos tuo puolustus pääsee tekemään maali. Suomen juoksupuolustus on toiminut loistavasti. Pelkästään heitolla Ruotsi on onnistunut etenemään. Kyllä. Tällaisten jututettavana Suomen joukkueen pelinrakentajien ja laitahyökkääjien valmentaja Kim Wikström. Onko tämä ollut sellaista peliä, mitä odotit? Fyysistä kovaa fudista, siltä osin joo, mutta meidän ehkä omien virheiden määrä on tietenkin vähän yllättänyt. Eli tuntuu, että siellä löytyy paljon sitä, mitä halutaan ja se tekemisen taso on siellä, mutta nämä virheet, ne on hankalia jenkifudiksissa. Niin, 3 pallonmenetystä. Ensimmäisellä puoliajalla niistä se harmittava touchdownkin, mutta muuten ilmeisesti olet aika tyytyväinen, miten Suomen hyökkäys on edennyt. Joo, osittain tyytyväinen. Mä luulen kyllä, että kaikki valmentajat yhtyy siihen, että siinä löytyy semmoinen pieni, tai tällä hetkellä ei löydy semmoista ehkä semmoista niinku menemisen meininkiä, semmoista rytmiä. Et silloin kun hyökkäysvuorosta tulee noin lyhyitä ja ne katkaistaan tuommoisen huomattavilla virheillä kuin pallon menetykset, niin siinä on aika vaikea saada se juna takaisin raiteelle, että siinä pitää varmaan ottaa vähän vaikka askel taaksepäin ja miettiä, että nyt aloitetaan niin sanotusti vähän niin kuin nollasta. Koska kaikki mitä siellä, mitä harjoiteltu ja mitä pojat osaa, niin se on edelleenkin siellä. Eli myöskin nämä ei-roosterslaiset Suomen hyökkäyspelaajat ovat aika hyvin olleet tässä jo hyökkäyskuviossa mukana. Joo, ei tässä. Sen jälkeen kun kirjekuori tippui poikien postilaatikossa, niin tässä ei enää seuroja katseltu. Että tuolla pelaa Suomen maajoukkue sillä selvä. Tietenkin roosterslaiset on määrättyjen systeemien takia pieni ehkä etu siinä, että sitä on pelattu enemmän, mutta kyllä on muutkin sen osa. Ne on kaikki. Kiitoksia, lähdetään katsomaan, miten toisella puolella käy. Hyvä, moi. Hetken kuluttua sitten jatketaan 12 Suomi-Ruotsi maaottelua. Ruotsi on siis sanotaan kertaalleen Suomen onnistunut jenkkifutiksessa voittamaan, mutta nyt vieraiden 10-7 johdossa lähdetään
kolmannelle neljännekselle. Ja täällä on myöskin hieman statistiikkaa tuosta ensimmäiseltä puoliajalta ja aika tyypillisiä maaottelutilastoja. Ei todellakaan mitään ihmeisiä lukuja löydy kummankaan joukkueen puolelta. Kyllä, täällä pelirakentajilla Petrus Penkki Suomen joukkueessa 6 onnistunutta 14 yritystä, 92 yardia, yhtään maalia, mutta valitettavaa tuo yksi syötön katko. Taas vastaavasti Harrison Ruotsin puolella, hänellä oli 7 onnistunutta 15 yrityksestä, näillä edettiin 76 yardia, ei maaleja, mutta ei myöskään syötön katkoja. Mutta se mikä pistää silmiin tässä on näistä juoksuhyökkäyksistä, Ruotsilla 11 yritystä ja näillä edettiin -1 yardia. Kun siellä Sami Repo käy vetäisemässä nurin Ruotsin palauttelee Ruotsin hyökkäysvuorolla tämä toinen puoli aika alkaa niin ja sitten jatketaan vielä hetki näiden tilastojen parissa. Taas vastaavasti Suomen joukkueella Marko Vartiaisella keskushyökkäistä eniten kantoja 11 kappaletta, 43 jardia ja tehtiin yksi maali. Taas jos puolustuksen puolelta katsotaan, Ruotsilla eniten taklauksia tehnyt Håkansson, numero 91, puolustuksen linjamies. Hänellä on 3 sooloa, 1 avustus. Näistä itse asiassa 2 taklausta aloituslinjan takana. Ja 1 pelirakentajan säkitys. Suomen joukkueesta taas Arne Sjöblund, ulompi tukimies. Hänellä 4 yksittäistä taklausta ja 1 avustus. Ja 2 kertaa hän aiheutti fumblen. Kaleta Silva seuraavana, hän on myös yhteensä 4, 2+2 taklausta, Karl Karppinen 2+1 ja Janne Sainio 1. Tuota heitto ei siis hyväksytty, vaikka vielä se sitten Tuomas Salmelaisen kanssa. After getting the play, the ball hits the ground, it's an incomplete pass. Eli tuomista mukaan heitto käy maassa. Ja näin ollen, vaikka sieltä sitten Ruotsin Christian Maalamme pallon esille kaivaakin, niin tuota ei hyväksytä, koska peli on mennyt poikki jo pallon osuessa tekonurman pintaan. Ruotsilla toinen yritys matkaa uusiin 10 jaardia ja omalla 26 jaardin linjallaan siis Ruotsin joukkue tällä hetkellä. Kaljon Haraldsson, Ruotsin pelin rakentaja. Mutta edelleenkin Suomen juoksupuolustus on todella tiukkaa. -1 jaardia eteni taaksepäin Ruotsi 11 juoksuyrityksellään ensimmäisellä puoliajalla. Eikä tämä tilanne näitä tilastoja ainakaan korjaile. Ei siinä Ruotsi tämmöisessä I-muodostelmassa, eli näyttää I-kirjaimelta, kun on keskushyökkäjät peräkkäin. Pallo annetaan fullbackille. En tiedä mitä tässä haettiin. Ilmeisesti jonkinlaista linjan läpi juoksupeliä, mutta ei näyttänyt hyvältä. Erittäin hyvin. Kolmas neljännes siis alkutekijöissään Ruotsilla, kolmas yritys, 11 jaardia edettävää uusiin ja nyt sitten valintana on heittopeli. Haraldsson heitto sinne laita hyökkäjälle, joka on Christian Malm, Haraldssonin joukkuetoveri Tukholman Mean Machinesista ja tuolla Ruotsi ottaa jaardi täyteen ja seuraavaksena ensimmäinen yritys. Näyttää siltä, että siinä Haraldsson ei katso ketään muuta kuin Malmia. Kyllä pitää puolustuksen tarkentaa pikkasen paremmin ehkä lukea tuota pelirakentaja silmiä, koska hänen katse on koko ajan Malmissa tuossa kuvion aikana. Ruotsi ottaa siis 10-7, mutta hyökkäyksessä Ruotsi ei ole touchdownia onnistunut tekemään, vaan tuon Ruotsin Suomen pallon rähmäyksen seurauksena tuo Ruotsin ainoa touchdown syntyy ja siinä päällä sitten vielä yksi potkumaali ja näin Ruotsi johtaa siis lukemin 10-7. Marko Vartiainen, Suomen ainoa touchdownin tehnyt pelaaja, kun jälleen yrittää Ruotsi juosta, mutta tulos on aika sama kuin mitä koko siinä päivän ajan. Marko Luoma erittäin hyvin tuota Ulon linjamies, Suomen joukkueen nestori, sieltä tekee taklauksen, hyvin lukee tuon tilanteen. Sillä. Ja muu puolustus avustaa. Ruotsalaista on harvinaisesti sillä jopa edettää tuolla juoksulla, mutta ainoastaan jaardin verran. Toinen ja 9 tilanne Ruotsilla. Näin Haraldsson on käynyt sitä pelin jälleen. Tuomareiden keltaiset liinat kentän pinnassa. Ja Kalle da Silva, Lappeenrannan rajaritareiden 22-vuotias tukimies jälleen taklaamassa, mutta liekö sitä jälleen sitten paitsi jo tuomio seurauksena tuosta tilanteesta.
offside, defense, right end, the 5-yard penalty, replay second down. Ja tuosta tuomiosta minä en kyllä ole samaa mieltä. Eli siinä oli rajalla olevan tuomarin tulkinta, rajatuomari heitti täältä lipun siitä, että siellä oli puolustaja pallon päällä silloin kun pallo laitettiin liikenteeseen ja pelattiin liikenteeseen, mutta no, se oli hänen näkemyksensä asiasta. Näin Ruotsi etenee tuon rangaistuksen turvin 5 yardia. Toinen yritys, jälleen Haraldsson heittää matalana sinne. Ihan selvä, turhaa siinä. Eli säännöthän sanoo, että pallo pitää saada ilmasta kiinni. Eli jos pallo on samaan aikaan pallo kiinni ja pallo osuu maahan, niin se ei riitä, vaan kädet pitäisi olla tuolla alla. Vaikeita tilanteita tuomareille, mutta 7 tuomareilla nuokin näkee. 3. yritys Ruotsilla. Tuosta tuo tilanne vielä uusiksi nähtiin. 3. yritys matkaa uusiin. 4 yardia. Iso peli Suomen puolustukselle. Pysäyttää tämä drive. Haraldsson antaa pallon Talpille, mutta hyvin pelaa Suomen joukkueen Marko Luoma nestori, tulee. 37-vuotias Porma Butchersin Marko Luoma tuon tilanteen ja taklaa Talpin. Ruotsin liigan ykkösetteni ja sinne kauas aloituslinjan taakse, näin jälleen sitten Ruotsin lentopotkujoukkue sisään. Ja tällä kertaa Suomen puolustus erittäin kurinalaisena. Siinä Ruotsi haki toisella vai kolmella hatilla. Haettiin tästä kovaa hattia, pitkää kaunttia, että saataisiin puolustuksen linja paitsioon, mutta kukaan ei liikkunut. Eli tuonne hämäykseen ei menty ja Luoma sitten hyvä peli siihen päälle. Korkeana tulee tuo lentopotku sinne Suomen alueelle, mutta suomalaiset ottaa ihan hyvän pompun, eli ei lähde pomppimaan tuonne kohti maalialuetta, vaan lähtee suomalaisten etenemissuuntaan päin menemään. Ja siitä 24 jaardin linjalta lähtee tämä Suomen toisen puolen ensimmäinen hyökkäysvuoro. Nyt olisi tärkeää kyllä Suomen hyökkäyksessä, se on hyvä drive aikaa. Vahvaa juoksua keskeltä ja sitten siihen joku heitto väliin ja maali Ruotsin päätyy. Okay, did you see how wide that guy was? Kennedy. Okay, you just take him if you see that. And Kali vielä tuota äskeistä peliä siellä Ruotsin sivurajalla läpi, kun Suomen hyökkäys oli kentällä ja Vartiainen sieltä jälleen tulee. Ja hyvin pinnistelee, pitää tuonne pelin elossa ja tulee melkein uusiin yrityksiin saakka. Erittäin vahvasti, siinä oli jo varma oli kunnon niitti vielä ruotsalaisella tuohon, mutta Marko ei siihen pysähdy, pyörähtää vielä ja ottaa vielä 2 yardia lisää tuolla joksulla. Enemmän vaan kaikki äijät mukaan, laitahyökkäjä mukaan lukien noihin Marko juoksuihin, ei lopeta peliä kesken. Vielä järveä lisää. Marko Vartiainen. Yksi viime vuosien parhaita keskushyökkääjä Vahtera liigassa, kun nyt Suomi ottaa sitten uudet yritykset. Jardit saadaan täyteen. Vartiainen kaksinkertainen Euroopan mestari ja kauden 2002 paras hyökkäyspelaaja Vahtera liigassa. Valitti siis Vahtera maljan paraksi pelaajaksi tällä kaudella, kun olin mukana voittamassa uransa toista Suomen mestaruutta Roostersin paidassa. Suomella ensimmäinen yritys omalla 37 jaardin linjalla, eli matkaa vielä Ruotsin maalialueelle on. Ja nyt on sitten myöskin Suomen hyökkäyksen linjassa tehty hieman muutoksia. Aika lailla vaikeuksissa ollut Sami Moilanen on sieltä pois vaihdettu, kun Petrus Penkille tulee jälleen kiire. Parikin ruotsalaislinjamiestä on siellä perässä, mutta ei saa pidettyä Krister Stokkus palloa käsissään. Ja tuo kyllä aika anteeksi antamaton virhe, tuolla ei kyllä pitäisi mitään syytä löytyä, varsinkaan kun siinä ei oikeastaan lähelläkään ole yhtään ruotsalaista puolustajaa. Toi oli just tilanne, että katso pallo käsiin saakka. Liian helppo. Just silloin, kun pallo on 15-20 senttiä käsistä, niin sitä aletaan ennakoimaan, mitä tehdään sen jälkeen, kun se pallo on käsissä. Ja niin se sitten putoaa. Ja sitäkin kirpaisevammaksi tämä tilanteen tekee sen, että se, että Petr Pek joutuu tosiaankin töitä tekemään, että pääsi edes heittämään, joutuu juoksemaan lähestulkoon heittänsä edestä karkuun ruotsalaislinjamiehiä ja sitten kyllä saa vielä hyvän heiton siitä aikaiseksi. Kyllä, mutta Petrushan tuon pelin olisi tehnyt, jos joku olisi sen tehnyt. Stokkukselle ei, kiinniotto kelpaa, nyt sitten Repo
jää juoksupelissä siihen aivan aloituslinjaan ja Suomelle kolmas yritys. Oli harmittava kyllä ton heiton epäonnistuminen. No toisaalta saatiin kuitenkin hyviä asioita aikaa ja nyt laitetaan pallo pitkä ja laitetaan Ruotsin hankalaa tilanteen aloittaa oma hyökkäys. 10-7 johtaa siis Ruotsi tätä maaottelua, kun kolmatta neljännestä pelataan. Ennakoin vähän tuossa tosiaan tähän kolmas yritys vastaan, että time out, Finland, first team time out. Nyt sitten Suomi joutuu käyttämään jo ensimmäisen aikalisensä tässä toisella puoliajalla. Taisi tulla, en tiedä, oliko sieltä jotain kikkaa tulossa tai jotain. Tämä on kolmas normaali yhdistelmä taas postilta. Olisi vippi vähän, sano Yle, ottaa se vähän syvemmälle. Se outletti vippi tässä sanoi, tää frontside, niin sanoi, niin saadaan se niin sitten semmoisen syvyksiin, että saadaankin jotain. Jos jotain tuosta poimi, niin se oli vippi, eli tämmöinen ruoska, tämmöinen kuvio, missä ensin laitahyökkäjä yleensä sisempi noista laitahyökkäjistä juoksee keskelle ja sitten kääntyy ulos, eli jonkinlaista tämmöistä ehkä tämmöistä counter boot actionia, mitä Roosters varsinkin on käyttänyt, missä Petrus hämää juoksua, tämmöistä counteria, vahvaa linjan läpi juoksua ja selkeä lähtee rullaan toiseen suuntaan. Tai ehkä tämä oli heittopeli, missä oli tämmöinen vippikuvio, mutta 30 tilanne, todennäköinen heittopeli. Neljä laitahyökkääjää Suomella kentällä. Vartiainen jatkaa keskushyökkääjänä. Se on heittopeli. Penki heittää siihen keskelle. Tavoittelee sieltä Marko Rissasta, mutta vajaaksi tuo heitto. Ja näin Suomi joutuu turvautumaan sitten lentopotkuun, kun jo neljäs yritys koittaa. Tällä kertaa penkillä on hyvin aikaa tuo heitto suuntaan, mutta ihan lyhyeksi jää. Erittäin hyvin tällä kertaa, varsinkin nuo puolustuksen endit Ruotsilla russaa tuot leveältä, niin nyt pysy täkkylle, pysy hyvin, pysy kotona ja sai ne miehet käännettyä ulos. Neljännellä yrityksellä hieman huonoutuu aloitussyöttö ja Hytönen joutuu vaikeuksiin, mutta hyvin saa pelastettua tilanteen ja sitten tuo lentopotku suoritetaan Ruotsin noin 30 jardin linjalle ja siitä sitten vierasjoukkueen hyökkäys lähtee. Numero 82 siinä Oskar Dahlman tuota potkua palauttamassa, mutta hyvin Hytönen kuitenkin tuossa tilanteen klaaraa, vaikka vaarana on se, että hänet taklataan sinne jo kauas aloituslinjan taakse. No, siinä oli huono aloitussyöttö, pitkä syöttö snappiltä. Nyt tuli pompun kautta onnekkaasti. Onneksi on Teko Nurmin ja hyvä kenttä. Ja hyvä ratkaisu Karilta ja onnistui juoksusta toi potku vielä. Tällä voittiin nimittäin 30 järviä tällä pelillä. Hytönen oli lähellä päästä NFL E-liigaan, tuohon NFL:n Farmiliigaankin viime kaudeksi eli viime kevääksi, mutta oli sitten viimeinen potkaisija, joka joukkueesta pudotettiin. Ainoa suomalainen NFL E-liigassa viime kaudella oli Turun Trojansin sisempi laitahyökkäjä Klaus Alinen, joka ei selkävamman takia nyt maajoukkueen mukana ole. Ruotsilla toinen yritys matkaa uusiin 9 jardia. Taisi muuten tuo edellisen pelin jälkeen Ruotsin juoksuhyökkäys päästä vihdoin viimein plussan puolelle. Plus 1 jardi tässä ottelussa tähän mennessä. Näin Kalvan Haraldsson tuo hyökkäyksensä aloituslinjaan. Toinen yritys matkaa uusiin 9 jardia ja kolmatta neljännestä jäljellä 6 minuuttia. Ruotsi johtaa lukemin 10-7. Nyt sitten Ruotsi pääseekin juoksulla jonnekin Kim Talbi. Ottaa siitä 6-7 jardia. Talbi valittiin Ruotsin superserienin parhaaksi keskushyökkääjäksi viime kaudella. Eli 115 jardia niinkin huimalla kiekolla kuin 8,4 jardia per yritys. Ja teki kaiken kaikkiaan 18 touchdownia juosten Ruotsin liigassa. Tässä nähdään tilanne sieltä. Mikko Rionheimo loppujen lopuksi sitten Talbin nurin pistää. Ruotsilla nyt 2 keskushyökkääjää sisällä, 3 laitahyökkääjää ja jälleen aika epämääräinen on tuo käynnistäminen. Enemmän Suomen puolustajia Ruotsin hyökkäyksen takakentällä kuin ruotsalaisia. Depot foul, false start, number 74, move before the snap. Ihan oikein oli, koska se oli tosiaan Ruotsin hyökkäyksen väärä aloitus. Eli sieltä hieman
ruotsalaispelaaja liikahtaa ja näin. Se tietää 5 yardin rangaistusta. Ruotsilla nyt 3. yritys ja 9 yardia edettävä. Eli suomalaiset on nyt erittäin hyvän paikkaan. Tuo rangaistus tuli. Heittopeli. Haraldsson jälleen heittää sen keskelle ja sieltä löytyykin kiinniottaja, joka jatkaakin vielä kiinnioton jälkeen etenemistä. Aika huono on suomalaisten taklaus. Tuossa parikin miestä vetäisee ohi tästä miehestä, joka on Seido Abdel Mainou, Örebroon laituri, joka etenee kyllä todella tuon kiinnioton jälkeen. Hyvin katsoo tosiaan tuon tilanteen. On poikkikuvio, hyvä poikkikuvio. Siinä parikin suomalaista miestä yrittää taklata, mutta aika heiveröisin ottein. Ja tää vasta sitten Sainio tuuppaa miehen yli sivurajan ja siitä eli poikki menee. Kaverilla tuntuu löytyvän nopeutta, kun vauhtiin pääsee ja pallon saa kainalla. Siellä on loukkaantunut suomalaispelaaja kentän pinnassa ja sen takia tässä pientä taukoa pidetään. Taitaa olla Pertti Lautala Suomen puolustuksen linjasta. Ja sen näköisesti ravistelee päätään, että jotain on vähän pahempaa tapahtunut. No onneksi Pertti kävelee kuitenkin ilman tukea kentältä ulos. Ruotsin hyökkäys on edennyt jo reilusti yli puolen kentän. Pallo on 36 jardin päässä Suomen maalialueesta. Ruotsi johtaa siis 10-7, kun 3/4 on vajat 5 minuuttia jäljellä. Siellä Ruotsin puolustus saa valmennus odottaa hieman ohjeita, kun sitten hyökkäys on valmiina ja peliä jatketaan. Haraldsson käynnistää pelin, pieni juoksuhämäys, sitten pitkä heitto sinne maalialueelle ja hyvin pelaa jälleen tilanteen Suomen puolustuksesta. Janne Lehtonen, joka lyö pallon sinne kentän pintaan. Helsingin Roostersin kokenut kulmapuolustaja hoitaa tilanteen hyvin. Vaarallisen näköinen on tuo heitto sinne jo maalialueelle, mutta näin Lehtonen pelastaa päivän ja Ruotsille toinen yritys edelleenkin 10 jardia. Loistava maahanlyönti, koska kyllä minä ainakin tuossa ajattelin hetken, että se on maali ihan varmasti, mutta sieltä Janne vaan saa venyettyä käden väliin ja niin taisi ruotsalainenkin luulla, että pallo on maalissa, mutta ei. Toinen yritys, niin. 10 jardia edettävää Ruotsilla. Nyt sitten juoksupeli. Talbi yrittää sieltä rimpuilla itseään vapaaksi, mutta ei siinä onnistu ja aloituslinjaan tämäkin ruotsinen juoksupeli jää. Erittäin hyvin Suomen boksi kyllä puolustuksen linjan tukeminen tukkii tuon juoksu, että se helpottaa kyllä kummasti tilannetta, mutta... Solna Chiefsin keskushyökkäjä Kim Talbi ei tälläkään kertaa aina pääse irti suomalaispuolustuksesta ja näin Ruotsille 3. yritys edelleenkin edettäväsi 10 jardia. Pallo on 36 jardin päässä Suomen maalialueesta. Kaljon Hartson, Ruotsin pelirakentaja, aloittaa pelin. Se on heittopeli. Törmäilee siellä Hartson hieman omiin linjamiehinsäkin, mutta lähtee sitten juoksemaan ja juoksee siitä joukkueelleen uudet yritykset. Joo, siinä tosiaan Ruotsin hyökkäyksen tackle numero 74. Meinaa Magnus Berggren, vasen tackle, meinaa tehdä Suomelle taklauksen, mutta harmiksemme ei onnistu siinä. Ja Haraldsson vahvana jässikkönä pomppaa tosta ja tekee vielä pelin tällä. Tässä näin. Tai ei ole siitä Haraldsson moksiskaan, juoksee jaarit täyteen Ruotsille ja ensimmäinen yritys 20 jaarin päästä. Se oli 30 tilanne. Ruotsi jälleen näyttää play-action, eli näyttää juoksua ja hakee isoa heittoa. Sitten lyhyt heitto, mutta se on aika paasti ohi heitetty ja hyvä niin. Sieltä Oskar Dahlman ei yltä palloon ja nyt Suomen puolustuksella olisi jälleen paikka ryhdistäytyä kertaalleen. Ruotsi on jo näille etäisyyksille suurin piirtein pysäytetty. Silloin Ruotsi joutui tyytymään 3 pisteen potkumaaliin ja tuollaiselle puolustuspelille olisi nytkin myös tilausta, kun hieman
miehiäkin on vaihdettu tuolla Suomen puolustuksessa. Siellä on ainakin Korvan Butchersin ja Matti Lottonen tullut tukimiehen tontille sisään. Ruotsilla toinen yritys. Ja sitten liput lentävät ja ruotsalais keskushyökkääjä taklataan jälleen sinne aloituslinjan taakse ja jälleen paitsio takaväärä aloitus. Suomen puolustuksen paitsio ja tällaisessa tilanteessahan peliä ei vihelletä. Jos on hyökkäyksen väärä aloitus, silloin peli vihelletään poikki, mutta kun se on puolustuksen, niin silloin peli annetaan jatkua ja silloin hyökkäys, eli Ruotsi voi tuossa tilanteessa valita, jos he olisivat edenneet tuolla pelillä enemmän kuin 5 järviä, he olisivat voineet hylkää rangaistuksen. Kyllä. Ja nyt tässä tapauksessa, kun juoksupeillä edettiin vain tuommoinen pari järviä, niin he valitsivat tietenkin tämän rangaistuksen ja edettiin nimet 5 järviä. Siellä myöskin Ruotsin laitahyökkäjän Sedou Abdelmainou hieman itseään teloa tuossa tilanteessa. Jatketaan Ruotsin toisella yrityksellä matkaa uusiin 5 jaardia. Ruotsin joukkueessa on kyllä yllättävää, että siellä on vain 4 laitahyökkääjää. Pelataan kuitenkin, 5 laitahyökkääjää tuossa pelaajaluettelossa ja pelataan 4 laitahyökkääjää lähes joka yritys. Ja myös sekin, että on vain 3 keskushyökkääjää. Sitten on linjamiehiä kyllä riittää. Linjamiehiä on nimittäin 10 kappaletta sekä hyökkäyksessä että puolustuksessa. Väkevä on Suomen juoksupuolustus. Tällä kertaa ruotsalaiskeskushyökkääjistä onnea kokeilee Rickard Borg, mutta ei hänkään sieltä minnekään pääse. Kun Suomen tukimiesosasto on sitten saman tien jo rensseleissä kiinni. Tällä kertaa se on Arno Sjöblom, monikertainen Vaateraliigan All-Star tukimies, joka sieltä pallokantain nurin pistää ja kolmas yritys edelleenkin ja edelleenkin se 5 jaardia on Ruotsilla edettävää uusiin yrityksiin. 2 keskushyökkääjää Ruotsin sisällä, 3 laitahyökkääjää. Haraldsson käynnistää pelin, se on heittopeli. Sitä sieltä kulmasta miestä haetaan, mutta hyvin pelaa tilanteen Suomen Anna Sjöblom, eli sama mies, joka äsken oli taklauksessa mukana. Peittää hyvin tuonne heittolinjan ja näin epäonnistunut heitto ja Ruotsille 4. yritys ja jälleen yrittää 3 pisteen potkumaalia. Erittäin yllättävänkin hyvin Aarina pysyy siinä iholla tosiaan ja tosiaan sulkee tuolla omalla linjallaan puolustajan, Ruotsin laitahyökkäjä tuosta tilanteesta, erittäin hyvin pelattu. Niin siellä on kuitenkin lähes 30 kiloa köykäisempi kaveri vastassa, kenen perässä Sjöblom siinä juoksee, mutta pelaa tilanteen hyvin ja tuolla pelastetaan Suomi siltä, että Ruotsi olisi päässyt toisen touchdownin tässä tekemään. Nyt potkumaali. Ja se menee sisään ja siinä olisi kyllä tuolla potkulla voinut potkaista huomattavasti pidemmältäkin, sen verran reippaasti pallo sisään menee. 13-7 Ruotsin johto, kun 2,5 minuuttia risat jäljellä tätä 3/4, mutta muistava se, että touchdownilla ja onnistuneilla lisäpiste potkulla Suomi siirtyy sitten jo johtoonkin. Kyllä, mutta huomaa kyllä, että Ruotsissakin on mennyt asia eteenpäin, nimittäin 2 tämmöistä potkumaalia on ollut kuitenkin sellaisia, että sanotaan nyt muutama vuosi sitten vielä, niin Ruotsi ei olisi tehnyt näistä potkumaaleja näistä tilanteista. Ja niillä on saatu 6 pistettä tässä ottelussa. Håkan Eriksson, Tibe. Idag gäller det. Idag ska vi slå finnarna. Siinä Ruotsin pelin rakentaja Håkan Eriksson, Suomen apuvalmentajankin Wikströmin valmennettavia Tyresö Royal Crownsista. Erikssonia ei ole vielä kuitenkaan kentällä nähty, vaikka ennen ottelua Ruotsin valmennusjohto hieman ounasteli, että näitä pelinrakentajiakin tultaisiin kierrättämään. Nyt Suomen Marko Rissanen nappaa aloituspotku kiinni sieltä lähes maalilinjan tuntumasta ja että ne sitten tuon omalle 19 jaardin linjalle. Pikkasen ehkä näissä aloituspotkun palautuksen kanssa kuvastuu tämä, että kun ollaan maajoukkueen ympyröissä, ei ollut niin paljon aikaa hioa näitä kuvioita. Suomi on käsittääkseni kaikki ollut tosi keskeltä palautuksia. Se on tietenkin erittäin hyvä silloin, kun se onnistuu, saadaan kaikki blokit kohdalleen, mutta jotenkin sieltä tuntuu vaan, että sieltä pääsee muutama kaveri aina livahtaa ilman, että niihin saadaan kontaktia. Suomen hyökkäys, pallo annetaan Vartiaiselle, joka pomppaa sieltä hyvin ulos linjan keskeltä ja ottaa siitä hyvin jaardeja. Yli 20 jaardia Marko Vartiainen.
mahtava juoksija hyvään paikkaan. Nyt Suomella kunnon drive ja pallo pohjaa, mennään johtoon. Ja tällaisia Suomen hyökkäys vaatii, että saadaan se henki päälle. Tuo edellisellä hyökkäysvuorolla tuossa Stokkuksen pallon pudottaminen ehkä tuntui siltä, että hieman sitä henkeä latisti, mutta nyt tullaan sitten kertaheitolle tuohon omalle 40 jaardin linjalle. Ensimmäiset yritykset. Ja tässä vielä näistä blokeista päätellä. Tosiaan nyt siellä jokainen äijä hakee jonkun ruotsalaisen, mihin saadaan isku. Mutta seuraavalla downilla sitten tulos onkin hieman heikompaa ja miinusmerkkistä. Takapakkia tulee 2 jaardia. Siellä käy pallon kanssa juoksemassa Seinäjoen Crocodilesin Teemu Löllö, mutta hän jää aloituslinjan takapuolelle ja näin sitten toinen yritys Suomella. Petuspenkki johdattaa hyökkäyksen sisään ja vartijainen palaa kentälle ja saa saman tien sitten pallon, tunkee siihen keskelle ja polkeekin siitä muutaman jaardin, mutta seuraavaksi sitten jo 3. yritys. On vaikea, että just näistä, varsinkin näin keskushyökkien kierrättämisessä, niin kuin tuossa Tommi Padatsula oli se, mistä Ruotsi teki maali, niin semmoinen tilanne, niin siinä on valmentaja vähän ehkä vähän hannaa kutsua kaveri uudestaan kentälle, vaikka sitä syytä, että se Padatsun vika oli, mutta selvää on myös, että Marko pitäisi pystyä kierrättämään saamaan vaihtoa välillä, että saadaan, hän ei yksinkertaisesti jaksa joka peillä kantaa tätä palloa. Vartijainen jatkaa sisällä toisena keskushyökkäjänä Sami Repo. Suomella 3. yritys, matkaa uusiin 7 jaardia, mutta tarpeeksi jaardeja ei tuolla vartijaisen juoksulla tule. Joo, nyt tulee tiukka paikka. 4-5 matkaa, ollaan omalla 45 järdi, tai 4-4, omalla 46 järdi, 45 järdi linjalla. Mitä tehdään? Näyttää siltä Hytönen kentällä. Lentopotku, otetaan varma pallo pois syvälle Ruotsin alueelle ja luetaan siihen, että puolustus pysäyttää Ruotsin hyökkäyksen. Niin, eroa on kuitenkin vain se 6 pistettä, eli mitä riskejä ei ilmeisesti Tuomas Heikkinen tässä vaiheessa vielä haluaa ottaa. Kari Hytönen lentopotku keskelle kenttää. Ja sieltä sitten pistetään Ruotsin mies nurin saman tien, kun pallokainnolla on Sami Karjonheimo taklaamassa. Ja Ruotsin hyökkäysvuoro käynnistyy sitten tuosta omalta 24 jaardin linjalta. Ottelu on ehkä ollut vähän sitä, mitä odotettiinkin, eli hyökkäykset eivät ole ihan täyteen vauhtiin kummallakaan puolella päässeet, vaan puolustukset ovat ottelua hallinneet. Kyllä, mutta erittäin hyvä peli, tosi tiukkaa vääntöä molempiin suuntiin kyllä. Vieläkään ei Ruotsi juoksupelillä saa yhtikäs mitään aikaiseksi, vaikka Suomen puolustuksessa vähän ne miehet vaihtuvatkin, niin tulos on sitä samaa, eli Ruotsin juoksupelit eivät etene yhtikäs mikään. Silva jälleen siellä taklaamassa tässä tilanteessa, siellä De Silva mustassa kypärässään ensimmäisenä ruotsalaispelaajan kumo pistää ja näin 3/4 päättyy ja vaihdetaan vielä kertaalleen kenttäpuoliskoja. Tuosta Ruotsin juoksuhyökkäyksestä vielä, tämä on ehkä tällaista jenkit sanoo bond the dog, eli luuta koiralle, eli ollaan näin heittopainotteissa, niin aina välillä täytyy kuitenkin heittää sitä luuta koiralle. En nyt halua vertaa Suomen puolustusta koiraan, mutta kumminkin sitä, että annetaan sitä juoksua näyttää sitä, vaikkei sillä edettäisikö kauheasti. Ja saadaan silti kuitenkin sillä tavoin saada puolustus pysymään siinä juoksussa myös. Viimeinen neljännes käynnistyy. Ruotsi johtaa 13-7. Yhtään touchdownihan Ruotsin hyökkäys ei ole onnistunut vielä tekemään. Ja Suomen puolustus pelaa hyvää peliä. Ruotsilla nyt 2 keskushyökkääjää sisällä, 3 laitahyökkääjää, mutta heittopeli Haraldsson heittää jälleen keskelle, siellä on vapaana ruotsalais laituri, joka onnistuu väistämään taklauksia montakin ja loppujen lopuksi sitten Kalle da Silva tulee sieltä kaukaa ja nappaa sieltä kiinni Hampus Perssonin, joka tulee lähestulkoon puoleen kenttään. Siinä oli muuten kuvan ulkopuolelta, kerrottakoon, siinä oli Suomella vahva blitsi päällä ja siinä Haraldsson pitelee kättää tuon pelin jälkeen. Ilmeisesti pelirakentaja vaihdetaan, kyllä siellä on numero 16 Karstadin pelirakentaja Johan Larsson kentällä nyt tässä tilanteessa.
Ja Suomen valmennusjohto ounasteli sitä, että kun Johan Larsson sisään tulee, niin silloin nähdään tätä optiohyökkäystä, eli mikään heitto pelirakentaja. Larsson ei ole, ja pallo sitten samat ja menetetäänkin, mutta taitaa olla Larsson itse siellä, joka ensimmäisen siihen päälle kerkeää. Ja heti nähdään se, että uusi pelirakentaja tulee sisään, niin hieman epäselvyyttä tuossa pallonantotilanteessa. Valitettavasti tosiaan ruotsalainen siihen pallon päälle heittäytyy. Näin Johan Larsson, joka sieltä tiikerillä pallon päälle säntää, ja 180 senttinen, 87 kiloinen Carl Star Crusadersin pelirakentaja Johan Larsson sisällä jatkaa. 21 touchdownia hän kuitenkin heitti menneellä kaudella, mutta tuossa taitaa olla aika pitkälti syynä se, että kun harvoin heitetään, niin silloin niitä isoja pelejä myöskin saadaan aikaiseksi. Joo, tuossa Larssonista vielä, ainakin tuon ekan pelin perusteella, jos verrataan viime vuoden, muistaakseni Axelsson, joka aloitti Ruotsin pelirakentajia, niin tämä Opsen oli vähän, eli Larsson on kyllä sähäkkää toi toiminta, mutta ei... Mutta hyvin liikkuva pelirakentaja Larsson, kuten kuvasta näkyy, ja väistelee taklauksia, ja sitten loppujen lopuksi mies saadaan sieltä nurin. Se on selvää, 3/4 odot, että pääset kentällä pääsyä, niin menohaluja varmaan riittää. Tämä aika tyhjästä Larsson saa siinä pitkän etenemisen aikaiseksi. Kyllä, se oli ihan täysin Larssonin ansiota toi peli. Ja nyt silmään pistävä on ollut jossain tilanteessa suomalaispelaajien varsin huono taklauspeli, niin kuin tuossakin nähdään. Siellä sekä Sainio että Karppinen käyvät miehen kolaroimassa, mutta eivät saa häntä nurin. Tuosta mie pidän, nimittäin pelirakentaja tuolla sivurajalla ei edes ajattele, että astuu kentältä ulos tuommoisen 15 järdin etenemisen jälkeen, vaan hän haluaa vaan eteenpäin. Marko Vartiaisen tyyliin, niin mieluummin juoksee yli. No flag on the field, first down. Siitä ei rangaistuksia tule, eli siellä hieman Ruotsin keskushyökkääjä ja Christian Forsman kävi tuossa jälkitilanteessa pelirakenteensa suojelemassa. Kävi tuuppaamassa Suomen Jarno Sainiota, joka ehkä hieman myöhässä tilanteeseen tuli, se pitää myöntää. 29 jaardin päähän Suomen maalialueesta Larsson tuolla jo tulee, ja nyt Suomen puolustukselta vaaditaan taas sitä ryhdistäytymistä, mikä näillä etäisyyksillä on jo pari kertaa nähty. Larsson jatkaa Ruotsin pelinrakentajana hämää juoksua, mutta sitten lyhyt heitto, ja sitä ei kuitenkaan sieltä Forsman kiinni saa, ja seuraavaksena toinen yritys. Tuli vähän pahaan paikkaan tuo Harassonin loukkaantunut, koska tuskin Ruotsi olisi muuten vaihtanut pelirakentajia. Tämä on vähän yllättävä tilanne nyt Suomen puolustukselle, koska nyt joudutaan varautumaan vähän erilaisiin, erityylisiin peleihin. Erilaisiin pelirakentajia kestää oma aikansa kuitenkin. Ja Larsson nimittäin yllättävän valmiisti pyörittää. Aha, no onneksi siellä on nyt Harasson kentällä. Carl Johan Haraldsson palaa Ruotsin pelirakentajaksi ja palaa samantien heittohommiin. Heittää sinne kohti maalia, mutta Kalle Karppinen kaisee. Jälleen Suomen puolustus sitten ryhdistäytyy, kun oma maalialue alkaa selkää kuumottaa. Prosessin Kalle Karppinen syötön katko. Ja siinä Kalle fiksusti malttaa ottaa pallon kiinni. Hän ei ahnehdi ja yritä saada päästä juokseen tuosta mahdollisimman hyvin vastakkaiseen suuntaan. Valitettavaa, että heitto on vähän tuolla, että Kalle joutuu tosiaan heittäytymään. Mahtava heittäytyminen kylläkin. Akrobaatin lailla käy 7-kertainen Suomen mestari Kalle Karppinen pallon hakemassa. Karppinen palasi Roosterissa pelirakentaja viime kaudella, kun Petrus Penkki pelasi muuten Saksassa, ja valittiin myöskin All-Star pelirakentajaksi kaudella 2003, kun sitten Vartiainen väännetään sieltä nurin, mutta hyvin myöskin Vartiainen rikkoo noita taklauksia. Tuossa muuten tuossa heittopelissä taisi olla Veikko Lamminsalo takatuomari lähinnä ottaa heittoa kiinni. Siellä ei Karppisen takana ollut ketään, et en tiedä kenelle se on suunnattu. Hyvin Vartiainen siinä pääsee vielä irti ruotsalaisesta taklaajasta, mutta sitten sen apuun tulee kaksi keltapaitaa ja vääntävät Vartiaisen nurin. Kuitenkin 4 yardia Vartiainen tuolla juoksulla ottaa. Suomella toinen yritys. Henri Myöhänen lähtee siltaas liikkeeseen. Laitohyökkääjän tontilta. Pieni hämäys Petrus Penkiltä. Sitten rullaus ja pallo Sami Revolle, joka pudottaa pallon. Taitaa olla toinen kerta. Joo, mutta tämä oli tämmöinen. Tämä olisi pitänyt ottaa kiinni ja Sami tietää sen itsekin.
Taas vähän liian helppo. Pallo on jo käsissä ja sitten aletaan ajattelemaan, mitä tehdään sen jälkeen, kun se pallo on hallussa. Harmittava epäonnistunut heitto Suomella toisella yrityksellä. Nyt ollaan taas tilanteessa kolmas, kuusi ja edettävää. Neljättä neljännestä siis jo pelataan. Ruotsi johtaa lukemin 13-7. Suomi ottaa nyt sisään neljä aita hyökkäjää. Vartiainen ainoana keskihyökkäjänä. Petrus Penkki käynnistää pelin, pudottautuu sinne taakse heittoa varten. Ei löydy vapaita kiinniottajia, kun sitten sieltä löytyy. Taitaa muuten riittää uusia yrityksiä. Se on ihan siinä ja siinä. Senteistä kiinni. Tuomas Kivisaari Roostersin laita hyökkää ja ensimmäisen kiinniottonsa tässä pelissä, mutta kauan siinä Petrus Penkillä menee ennen kuin hän löytää vapaita laita hyökkääjiä. Ensimmäiset yritykset tuolla Kivisaaren venytyksellä otetaan ja näin Suomen hyökkäysvuoro jatkuu omalta 19 jaardin linjalta. Ensimmäinen yritys 10 jaardia edettävää. Ne oli erittäin tärkeää, että tuossa saatiin venyttä ja niitä tuli tosiaan uudet yritykset, koska jos olisi ollut neljäs ja senttejä mentävää, niin se oli vaikea paikka päättää. Neljä laita hyökkää Suomen sisässä ja Vartiainen edelleenkin urakoi keskushyökkäjän tontilla. Krista Stokkus ottaa pallo kiinni ja ottaa siitä muutaman jaardin vielä kiinni tuon jälkeen. Tuossa käytetään Heikkinen Wikström varmaan huomannut, että Ruotsi antaa laidoissa aika hyvin tilaa kuitenkin. No, pari kertaa on tullut kyllä hyviä niitä ja hyviä taklauksia heti saman tien kuin on hallussa, mutta nämä lyhyet koukut tuntuu, että siellä on tilaa. Ottaa varmat pois. Suomella toinen yritys matkaa uusiin 4 jaardia tuon Krista Stokkuksen kiinnioton jälkeen. Edelleenkin heittoon vihjaavassa hyökkäysmuodostelmassa Suomen hyökkäys. Neljä laita hyökkää ja Vartiainen ainoa keskushyökkäjä saakin sitten pallon. Ja siellä on tilaa. Vartiainen tulee jälleen hyvin, ottaa siitä tuollaiset vajat 15 jaardia ja jälleen Suomen hyökkäys liikkuu eteenpäin. Erittäin hyvä tuossa Suomen hyökkäyksessä vielä se, että Suomi pystyy samalla miehityksellä pystyy käyttämään erityyppisiä pelejä. Niin kuin tässäkin pelissä selvästi mies lähti moussu, niin tuo hyökkäyksen takakentällä, niin siellä tukimies joutui lähteä seuraamaan sitä. Ruotsi ei pysty nimittäin vaihtamaan esimerkiksi viidettä puolustuksen takakentän pelaajaa sinne sen takia, että Suomi vaihtaa hyökkäjiä. Nyt kaksi keskushyökkäjää sisällä, mutta heitetään Petrus Penkki. Heittää korkealla kaaraa sinne, mutta ei saa Vartiainen palloa kiinni. Tämä on sitten se ehkä se Markon huonompi puoli, tämä heiton vastaanottaminen. Vartiainen tulee sieltä takakentältä pitkään heittokuvioon, mutta ei saa palloa pidettyä hallussaan ja olisi ehkä ollut jopa yli sivurajankin, vaikka olisi saanut pallon kiinni. Suomessa toinen yritys, matkaus 10 jardia, matkaa Ruotsin maalialueelle 60 jardia. Edelleenkin kaksi keskushyökkääjää Suomella sisällä. Petrus Penkki, pieni hämäys, mutta sitten huonosti sieltä tulee takamies Magnus Lundqvist täysin vapaasti tuon hämäyksen jälkeen ja saikin tämä Petrus Penkki. Corneri blitzi tältä puolelta. En tiedä mikä peitto oli takana, mutta tosi huono on paikkaa Suomen kannalta, toi corneri blitzi osui kyllä. Siihen Petrus ei ollut ollenkaan varautunut. Ja Penkki ei siellä ennätä asettua paikoilleen sen verran, että ehtisi edes miettiä pallon heittämistä näin. Suomella sitten kolmas yritys ja matka on uusiin 20 jaardia. Ruotsi siis johtaa 13-7, kun 8 minuuttia on päätös neljännestä jäljellä. Petrus Penkki perätty sinne pitkälle, mutta jälleen hänet säkitetään. Ruotsin puolustuksen linja on kyllä pelannut tänään vahvasti. Pystyy neljälläkin miehellä, tietenkin sitten vielä tukimiehellä ei tuolla, mutta tämä neljä miestä kyllä pitänyt pysynyt hyvin. Se on Fredrik Flygheed, joka on Ruotsin ainoan touchdownin tehnyt puolustuksen linjamies, joka Petrus Penkki siinä säkittää ja näin. Suomi joutuu jälleen lentopotkaisemaan pallon, kun matkaa uusiin on lähes 30 jaardia. Ja kun ero on vain 6 pistettä, niin jälleen puolustukseen tässä luotetaan ja ei mitään riskejä haluta ottaa. Pitkä on jälleen Kari Hytösen potku ja hyvin Suomen joukkue hoitaa tuon, ei päästä ruotsalaispalauttajaa
siitä pitkälle etenee. Neljättä neljännestä on jäljellä reilut 7 minuuttia ja pallo on Ruotsin hallussa, toinen yritys ja matka uusiin 10 jaardia. Haraldsson pakittaa heittoa varten, mutta nyt pelaa hyvin Suomen puolustuksen linja ja sinne pistetään nurin Karl-Johan Haraldsson. Ja noin 5 jardia takapakkia Ruotsille tuottaa tuo säkitys. Katsotaan tästä, kuka siellä asialla on. Ainakin sieltä reunasta tulee hyvin Aki Rinne. Vahtariliigan säkkitilaston kakkonen. Ja ei onnistu Haraldsson tuota säkkiä välttämään. Ja näin Ruotsille kolmas yritys. Aki pääsee hyvin täältä ulkoa aiheuttaa paineita. Haraldsson liikkuu eteenpäin. Ja Aki pääsee omasta miehestä eroon ja tekee taklauksen. Nyt tärkeää paikka Suomen puolustuksella. Kolmas yritys matka uusiin 15 jaardia. Jälleen Ruotsi heittää. Jälleen tulee siellä kiireä. Jälleen pistetään Haraldsson kentän pintaan. Tällä kertaa se on Henri Puromäki. Ja todella, todella tärkeä paikka tulee tuo säkitys. Ja vielä kaiken lisäksi Ruotsi ajautuu siitä taaksepäin lähes 15 jaardin verran. Siinä Henri näyttää, että ei tarvitse olla pituutta, ei tarvitse olla, kunhan voimaa löytyy noista käsistä. Ja paidan pitää myös kestää, että pystyy heittämään tuolla yhdellä kädellä miehen maahan. Niin onneksi siinä Haraldssonin paita tuonne riuhtaa sun kestää ja Haraldsson menee siinä mukana tekonurmen pintaan ja näin Ruotsi jatkaa sitten lentopotkulla. Henri Myöhänen puikkilehtii siellä varsin uhkarohkeasti ja kaiken tuon kikkailun jälkeen saa siitä ehkä jardin kaksi joukkueelle. Kyllä muuten jännää, Suomella oli 3 palauttajaa. Käsittääkseni Suomen käyttöön 2 palauttaa, mutta haettiin varmaan just tätä, että Ruotsi taas suuntaa tuo lentopotku tuonne sivurajaa kohden. Siinä se fiksu ratkaisu Suomen valmennusjohdolta. Lähellä kiinni, Henako olisi päässyt vauhtiin, koska nopeutta riittää. Ei saa sen verran käännettyä, että pääsis tosiaan laitaa palauttaa. 5.45 jäljellä. Ottelun 4.4. Ja näin Suomi lähtee hyökkäysvuoron tasan puolesta kentästä. Petri Penkki ottaa pallon vartijaiselle ja hyvin on vartijaisella tilaa. Vartijan ottaa siitä reilut 10 jaardia saman tien. Ja pienestä kiinni taas. Laita hyökkäjä, että ehkä vähän parempia blokkeita ja luetaan siihen, että omakunta vie sen pallon loppuun saakka. Mutta nyt on Markkola mennyt polvi. Ja siellä jalkaterä näyttää kyllä aivan eri suuntaa kuin minne pitäisi. Tässä tämä vartijaisen juoksu vielä nähdään. Ja huonosti tämä tilanne sitten päättyy. Siellä jää ruotsalaispelaajan alle vartijaisen jalka. Marko Vartijainen, joka loukkaantumista kärsi Vahteraliigan runkosarjan aikanakin, pelasi ainoastaan 5 ottelua. Loukkaa siinä nyt aika pahan näköisesti jalkansa tuossa tilanteessa. Pahan näköinen on tuo loukkaantuminen ja vaarella Vartijainen sitten kentältä ulos kuskataan. Molempien joukkueiden pelaajat ovat ryhmittyneet tuonne omille sivurajoille ja tällaiset loukkaantumistilanteet, ne aina sitten hieman molempia joukkueita koettelevat, miten tästä jatketaan lähinnä tuolla henkisellä puolella. Ja nimenomaan jo. Tommi Paratso on nyt otettu Suomen keskushyökkääjäksi tuon Marko Vartiaisen pahan näköisen loukkaantumisen jälkeen. Paratso, joka on kerran palloon koskenut tässä ottelussa ja tuo johti sitten rähmäykseen ja Ruotsin ainoa touchdowniin, mutta yleensä kannustaa villisti Suomea tällä velodromilla. Petrus Penkki saa siitä heiton vielä lähtemään, vaikka saa siitä osumaakin, mutta aivan ei. Ville Kurvinen palloa kiinni saa näin Suomelle. Toinen yritys, matka Ruotsin maalialueelle 37 jaardia. Ja aikamoisen niitin siinä penkkikin saa saman tien, kun pallo kädestä lähtee. No taisi olla korneri taas siltä puolta. Ruotsi kyllä ihmeesti lukee näitä tilanteita, koska Petruksella kun olisi ollut normaali aika heittää, niin se olisi varmaan onnistunut tuo heitto.
Nyt on jännää nähdä. Tommilla Padatsulla on tosiaan nyt iso paikka täyttää toi Marko jo jättämät saappaat, mutta... Tommi Padatsu tosi oli Vaahteran liigassa rikkoneen loukkaantumisten takia, kun Petrus Penkki sitten epäonnistunut heitto taitaa pallo livetä kädestä ja Suomelle kolmas yritys. Kolmas yritys Suomelle matkaa Ruotsin maalialueelle 37 jaardia, matkaa uusin edelleenkin se 10 jaardia. Ja vielä palloa ei ole Padatsulle annettu. Joo, en tiedä vaikuttaako toi tosiaan toi ensimmäinen peli, missä Padatsu oli kehissä, että tosiaan ei edes yritetty juoksua noissa kahdessa tilanteessa. Nyt on taas melkein pakko heittää 30. Näin tehdäänkin, Penkki perääntyy heittoon. Nyt vaaditaan sitten myöskin hyökkäyksen linjalta vähän taistelua, mutta jälleen sieltä tulee puolustuksen linjamies Fredrik Wikberg, Ruotsin liigan säkkikuningas. Ja tämä pitää Petri Penkin nurin. Ruotsin puolustuksen linja on kyllä nyt dominoidut tuota aloituslinjaa. Tämä oli kyllä niitä kengänauhataklauksia. Sai kengänauhoista kiinni, no. Nyt ei pallo oikein pompi meille. Näyttää enemmän siltä, että Penkki kompastuu ruotsalaispuolustajan kuin että mistään Wikbergin sankariteosta kyse olisi, mutta 4,5 minuuttia on 4/4 jäljellä ja Suomi joutuu lentopaikkaisemaan, koska uusin olisi ollut parikymmentä jardia, mutta hyvältä näyttää jälleen, mutta hyvä pomppu sinne yli sivuun. Olisi ollut vähän pieniä hyviä potkuja tosiaan karkkuksella, nämä lentopotkut. Pitää pysäyttää myös mahdollisimman nopeasti, jotta hyökkäyksille jää aikaa tehdä teitä. Varsinkin kun olettaisin, että Ruotsi tässä vaiheessa alkaa turvaamaan pikkasonta johtoa. 4 minuuttia kellosaikaa. Ja Larsson muuten pelirakenteilla todennäköisesti pidetään palloa pikkasen enemmän maassa kuin aikaisemmin. Niin heittämisessä on se sääntö pykälä, että kun heitto epäonnistuu, niin pelikello pysähtyy, enää ollen mahdollisimman paljon juoksupeliä. Ruotsi varmasti haluaa tässä harrastaa ja Larsson sieltä sitten puilehtiikin pari jaardia ja kello käy 4 minuuttia jäljellä. Toisaalta tässä on tämä Larssonin kanssa on se, että tämä Opso hyökkäys siinä on kuitenkin, koska en jaksa uskoa siihen, että Ruotsi ei oikeastaan tehnyt yhtään sellaista isompaa virhettä. Ainoa toi Kallikärppisen syötön katku, mutta siinäkään ei päässyt etemään pallon kanssa. Tässä on Suomen toivoton vielä tossa tosiaan, että jos Ruotsi tekee, taas on vaihdettu pelirakentaja. Arassa on kehissä. Ruletti pyörii ja tämä enemmänkin heittoon suuntautunut mies Karl-Johan Haraldsson on sisällä. Heittää nopean lyhyen heiton sinne, mutta sillä ei Ruotsi etene kuin pari jaardia. Nyt erittäin tärkeä hyökkäysyritys ja puolustusyritys Suomen kannalta, eli nyt pitäisi Ruotsin hyökkäys pitää nollissa ja näin saataisiin pallo vielä haltuun, kun reilut 3 minuuttia on ottelun 4/4 jäljellä. Ruotsilla matkaa uusiin 4 jaardia. Aika paljon tästä ottelusta on nyt kiinni tästä yrityksestä. Larsson on sinne sisään. Larsson hämäys, lyhyt heitto, mutta siellä on Suomen puolustuksesta Rion Heimo paikalla, mutta riittääkö tuo venytys? Pahoin pelkään, että näyttää siltä, että riittää. Taitaa väkisin venyttää uudet yritykset. Siinä pieni juoksuhämäys, sitten lyhyt heitto sinne reunaan ja vielä Forsma siinä palloa vähän pomputteleekin ja loppujen lopuksen kiinni saa ja ensimmäiset yritykset Ruotsi siitä kyllä saa ja harmittavaa myöskin se, että Forsman pysyy kentän puolella tuossa tilanteessa ja pelikello ei pysähty. Ruotsilla ensimmäinen yritys matkaa Suomen maa-alueelle 75 jaardia ja nyt pitäisi sitten Suomen puolustuksen saada vaikka pallo riistettyäkin 2,5 minuuttia 4 jäljellä. Nopea heitto sinne reunaan. Jaardia sillä ei saada täyteen, mutta lähelle kuitenkin tuolla kiinniotolla Ruotsin
Christian Malm pääsee. Ja siinä Malm saadaan pari jardia taaksepäin. Onnistuu pyörättämään siitä ja tekee vielä muutaman jardin lisää. Ja Suomi joutuu käyttämään toisen aikalisän tässä tilanteessa, jotta pelikello saadaan pysäytettyä. Suomella jäljellä enää yksi aikalisä ja nyt pitäisi Ruotsi saada mahdollisimman nopeasti pysäytettyä tai sitten pallo riistettyä. Siinä äsken näytti, että Riina Heimo tuon taklauksen tuli vähän sillä mielialalla, että pallo revitään ruotsalaispelaajan käsistä. Kävi miten kävi ja se sitten hieman kostautuu. Nimenomaan tässä vaiheessa taklaukset palloa vaan palloa ulos. Saatais vielä hyökkäyskentälle tehtyä se yksi maali. Ruotsilla toinen yritys matkaa uusiin. 3 jardia. Pelikello näyttää jäljellä olevaksi ajaksi 2:16. Ja nyt sitten jälleen Ruotsin pelirakentaja vaihtunut. Haraldsson antaa pallon Talbille. Talbi tulee sieltä. Ei saa jardia täyteen, mutta noin jardi päähän pääsee kuitenkin. Tiedä vajaa jardi vielä. Kuusi jardia matkaa. 3. yritys. Tämä pallon mitta oikeastaan. Kalle Karppinen takamiehenä vasta siellä ensimmäisenä taklaajana tuossa tilanteessa. Jälleen erittäin tärkeä 3. yritys. Pelikello käy 1:40 jäljellä. Nyt pitäisi Suomen puolustuksen saada tukittua tuo aloituslinja. Sieltä keskeltä yrittää juosta ja Suomen puolustus kyllä taitaa pitää tuossa tilanteessa. Taaksepäin siellä keskushyökkääjä kaatuu ja se tietää 4. yritystä. Ja Suomi ottaa viimeisen aikalisen, pysäyttää pelikellon tällä, että fiksu ratkaisu. Niin hyökkäyksen puolella tuota kellon käymistä pystytään eri lailla kontrolloimaan kuin puolustuksessa. Näin Kalle Karppinen näyttää siellä. Minkä takia? Että aikalisä otetaan. Se ilmeisesti ei. Suomi menetti kyllä muutaman sekunnin minun mielestäni, koska siinä tuomarit näytti, että kello käy, mutta mielestäni tuli jo kutsu, että aikalisälle, mutta 1:27 jää Suomen hyökkäykselle aikaa tehdä touchdown. Ruotsi johtaa siis 13-7, kun ruotsalaiset ryhmittyvät lentopotkumuodostelmaan. Tuossa on tuosta aikalisen tilanteesta vielä, koska nykysääntöjen mukaanhan aikalisen pitää kutsua kentällä olevat pelaajista ja voi valmentaja huutaa täältä sivurealta. Tosin vuoden päästä se sääntö muuttuu ja sen voi kutsua valmentaja myös sivurealta. Ville Kurvinen, Vastarin liigan paras lentoputkupalauttaja, ei saa sieltä jardeja napattua. Lähtee sivuttain tilaa hakemaan, mutta Ruotsi pelaa tilanteen hyvin ja 70 jardia jää Suomen joukkueelle nyt sitten tuon Kurvisen palautuksen jälkeen matkaa Ruotsin maalialueelle. Ja touchdownilla ja onnistuneella on lisäpiste potkua, Suomi siis tämän ottelun voittaa. Nyt touchdown vähintään, että päästään hyökkäysvuorokilpailuun. Ja tosiaankin lain historian aikana ainoastaan kertaalleen Ruotsi on onnistunut Suomen voittamaan. Suomella voittoja 10 kappaletta ja nyt sitten Suomen hyökkäys lähtee järjestämään voittoa numero 11. Petrus Penkki perätyy heittoon, mutta heittää suoraan ruotsalaispuolustajan syliin ja tämä juoksee yli sivurajan ja kyllä niin taitaa olla, että Ruotsi ottaa historian toisen voiton Suomesta. Petrus Penkki, harmittava virhe kokeneelle maajoukkueen pelin rakentajalle, heittää pallon suoraan Ruotsin Fredrik Haraldssonin ja tämä ratkaisi lopullisesti voiton Ruotsille. No siellä on 1:08 vielä pelikellossa aikaa, että toisaalta on kuitenkin yhden maalin ero vaan, että Ruotsikin teki sen maalinsa, joita puolustus teki sen. Että mutta Suomella ei ole aikalisia jäljellä, joten Ruotsi periaatteessa laittamalla polvea maahan tämän homman tästä hoitaa. 28 jardia Ruotsilla matkaa Suomen maalialueelle ja Larsson sinne tulee ja näyttää siltä, että Ruotsi kuitenkin tässä aikoo ihan pelata eikä lähdetä vain palloa maahan laittamaan ja sieltä sitten muutama jardin ottaa keskushyökkääjä Richard Bori ja pelikello käy.
Nyt näyttää siltä, että Ruotsin hyökkäys ei enää riskejä ota pelaamalla, vaan Larsson laittaa polven maahan ja näin. Pelikello käy ja käy aina loppuun saakka. Ja se tietää, että Ruotsi ottaa historiansa toisen voiton Suomesta. Yhtään touchdownia hyökkäyksellään Ruotsi ei onnistunut tekemään, mutta 13 pistettä riittää tässä voittoon. Kaksi potkumaalia, yksi puolustuksen tekemä touchdown ja Suomen ainoaksi touchdowniksi jää tuo Marko Vartiaisen lyhyt juoksu ja siihen päälle sitten Kari Hytösen lisäpisten potku. Kari, mihin mielestäsi ottelu ratkesi? No, Ruotsin kannalta niin aika virheettömän peli mielestäni, koska kaksi kertaa tosiaan heillä oli hyvä drive, jos he joutuivat tyytymään potkumaaliin, toinen suhteellisen kaukaa vielä, ja sitten tosiaan tuon maalin, ainoa maalin teki puolustus. Et vastaavasti taas Suomen puolustus pysyi hyvin mukana, pystyi estämään maalit. Virheisiin ratkesi mun mielestä. Suomen hyökkäyksellä oli muutama hyviä driveja, mutta siinä tuli turhia virheitä. Ensimmäisellä puolella ajalla taisi olla kolme kappaletta pallomenetyksiä. Tämä lopussa tämä viimeinen, tämä ei ratkaisu enää sinänsä peliä, mutta virheisiin. Mielenkiintoinen EM-kisojen semifinaali ensi vuonna nähdään, kun sulla on seuraava kerran. Joo, se on hieno. Suomi ja Ruotsi vastataan ovat. Aina hienompaa voittaa tämmöisen jälkeen. Nyt Ruotsi Malmö sitten ensi kesänä. Mutta Ruotsissa kans vielä se, että sen verran, että et kyllä nyt verrataan vuosi sitten käytyy maaotteluun, niin kyllä huomasi, että tuo joukkue pelasi paljon paremmin yhteen, varsinkin hyökkäyksen osalta, että ne kolme ottelua, mitkä oli tänä kesänä pelanneet kovia otteluita, niin siitä oli varmaan todella suuri etu. Ja Suomella tosiaankin, kuten sanoit, muutamia aika karkeita virheitä hyökkäyspäässä, pallon menetyksiä. Niin tietenkin tuo touchdownin johtanut rähmäys omassa päässä. Ja siellä on ilmeisesti valitaan Ruotsin joukkueen paras pelaajista. Swedish starting quarterback, and you were voted more for the most valuable player of your team, Harrison. That was a good game from you. A little bit different offense than last year. Can you have a comment on that? Yeah, it was. I know the quarterback who played last year isn't here, and most of the teams in Sweden started to throw the ball a lot. So I mean, that's what we're going to do in the national team too. To run the ball, we need everybody to play the option, and in their teams, and we're not. So we figured that we have to run the ball. We got so good wide up. So. As you had -1 yard first half for rushing offense, so I guess you have to be throwing the ball. Yeah, I mean that's basically it. Yeah, what can I say? We need to throw the ball and. We have 5 good receivers out there. It was fun. You must be looking forward for the
championship next summer? Yes, I do. I do. We need a couple of players to our team, but I really do. Hope to meet you there. Okay, thank you. Thank you very much. Ja täällä jututetaan sitten Suomen joukkueen parhaana palkittua tykkimiestä Kalle da Silvaa. Kalle, Ruotsin hyökkäys, etenkin juoksuhyökkäys, pysähtyi aika hyvin, mutta tappio tuli. Miksi? No, tänään tehtiin muutamia semmoisia isoja virheitä, mitä ei ole saanut tehdä. Ja yksinkertaisesti ei pelattu tarpeeksi hyvin joukkueena, että siellä ei muutamat isot virheet maksaa tämän peliä. Että siellä taisi olla 4 turnoveria ja ne on aivan, tämmöisessä tiukassa pelissä ne on aivan liikaa. Miten kommentoisit omaa peliäsi aika hyvin näissä kansainvälisissä kentissä kaudissa pysyit? No, kyllä se ihan ok, että ei siitä mennä enempää, että meni ihan ok, mutta paremminkin pitänyt pelata, että tämmöinen peli on voittu. Niin, sä olet Lappeenrannan rajaritareiden pelaaja täällä käytössä Roostersin puolustuksen pelikirja, mutta aika hyvin sen taisit jo sisäistää. Joo, kyllähän se tässä kuviossa pyörittyy jonkun aikaa, että kaverit on tuttuja, niin ei helppo sijaista nämä hommat, että ei siinä ole mitään ongelmaa. Että joukkoina tähän hommiin, niin kyllä tuommoiset hommat kyllä onnistuu, että ei siinä mitään. Miten tuo Marko Vartijan pahannäköinen loukkaantuminen vaikutti joukkueen mielialaan tuossa päätöshetkellä? Joo, kyllä se vähän synkisti, että ne on aina ikäviä tuommoiset. En tiedä, miten pahasti Markolle meni, mutta ainakin alku näytti huonolta. Että toivotaan nyt, että ei ole mitään pahempaa tapahtunut, että kaveri nousee nopeasti topille siitä. Ne on ikäviä aina tuommoiset. Tämä oli suomenkifutishistorian toinen tappio Ruotsille ensi vuonna sitten revanssi EM-kisoissa Ruotsin kotikentällä. Toinen ja viimeinen, toivottavasti näin. Kiitoksia Kalle, ja me rupeamme pikkuhiljaa sitten täältä päättelemään. Eli jenkkifutiskausi 2004 on saatu päätöksiin. Kiitos ja näkemiin.